Joo, jaettu silloin tällöin jossain. Tervetuloa sateenkaariperheiden miestyöryhmän järjestämään keskustelutilaisuuteen sateenkaarimiesten isyys, miten se onnistuu. Krister Kappelma, miesryhmän vetäjä ja sateenkaariperheen varapuolella. Iso joukko asiantuntijoita täällä edessä ja yleisössä, kokemusasiantuntijoita ja toiminnanjohtaja Juha Jämsä vetää tämän keskustelun. Joo, kiitos. Tervetuloa munkin puolesta tähän tilaisuuteen. Mulla on nyt käytössä mikrofoni ja ensin tsekkaan, että kuuluuko siitä mitään sinne. Hyvä. Se on siis sopivalla voimakkuudella. Ja meillä on tänään täällä pitkä paneeli, päästään kohta tutustumaan paneelin jäseniin, mutta mä lämpimästi myös rohkaisen teitä kaikkia osallistumaan keskusteluun ja esittämään kysymyksiä panelisteille ja toisillemme ja heittämään ideoita ilmaan. Mutta kuten sanottua, mä olen toiminnanjohtaja Sateenkaariperheet ry:ssä, nimeltäni Juha Jämsä. Olen näissä sateenkaariperhekysymyksissä toiminut pitkään ensin meidän yhdistyksessä, hallituksessa ja nyt sitten 4 vuotta toiminnanjohtajana. Mä aloitan esittelemällä meidän yhdistyksen sillä tavalla, kun meidän yhdistys on koko lähes 20-vuotisen historiansa ajan mieltänyt itsensä. Eli me ollaan kaikkien vanhempana toimivien sateenkaari-ihmisten järjestö. Sateenkaari-ihmisten siis sillä viittaa nyt seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin, homoihin, lesboihin, biseksuaalisiin, transihmisiin, intersukupuolisiin ihmisiin. Ja me miellämme itsemme kaikkien sateenkaari-ihmisten, jotka toimii vanhempina järjestönä. Mutta me ollaan myös järjestö, joka on aina ollut avoin myös vanhemmuutta suunnitteleville ja pohtiville. Ja tämäkin tilaisuus liittyy nimenomaan tähän näkökulmaan, miten perheellistyä, miten päästä siihen vaiheeseen, että siirtyy siihen lapsiperheen elämään. Monesti myös kun puhutaan sateenkaariperheistä ja myös meidän järjestöstä, mieleen tulee tietenkin naisparien perheet. Ja se johtuu varmasti monestakin seikasta. Naisparien perheitä on Suomessa huomattavasti enemmän kuin miesparien perheitä. Naisparien ja itsellisten naisten, biologisten naisten on tietenkin tietyssä mielessä huomattavasti helpompaa päästä elämään lapsiperheen elämää kuin miehillä. Naiset on hyvin paljon aktiivisempia vertaistoiminnassa ja osallistumaan vapaaehtoistyöhön, mikä näkyy meidän järjestössä. Mutta myös naisparien ydinperheet nimenomaan näkyy myös hirveän paljon mediassa. Ja käynnissä olleet lainsäädäntöhankkeet, ne parannukset, mitä viime aikoina sateenkaariperheiden elämään on tullut, on liittynyt hyvin pitkälti naisparien ydinperheiden tilanteisiin. Ja naisparien ydinperheiden tilanteet on tietenkin sellaisia, jotka on myös ehkä kaikista lähimpänä sitä kulttuurista ideaalia perheestä, mikä meillä on. Ehkä naisparien ydinperheet on semmoinen kaikista helpoiten kulttuurisesti sulatettava perhemuoto sateenkaariperheiden joukossa. Mutta tässä kaikista näistä syistä sateenkaariperheet monesti hirveän helposti
rinnastuu ja mieltyy nimenomaan naisparien perheisiin. Mutta olemme aina olleet kyllä kaikkien sateenkaari-ihmisten järjestö. Nyt viime vuosina on sitten kuitenkin laitettu aivan erityistä panostusta tähän miesnäkökulmaan, miesten perheisiin, miesten mahdollisuuksiin lapsiperheellistyä. Meillä on esimerkiksi ollut nyt tälle Suomen hallituskaudelle liittyviin perhepoliittisiin tavoitteisiin. Tässä perhepoliittisessa tavoiteohjelmassa meillä on ollut miehet painopistealueena ja sitten myös apilaperheet, siis perheet, joissa vanhemmuutta jaetaan muutenkin kuin parisuhteessa. Ja perheessä voi olla useampia kuin 2 vanhempaa. Mutta perhepoliittisten painopisteiden lisäksi me ollaan viime vuosina pyritty lisäämään myös miehille suunnattua vertaistoimintaa, mutta myös erilaisia muita tilaisuuksia miehille ja miehiin liittyviä teemoja koskien. Ja meillä toimii, niin kuin Krister mainitsi, että tämäkin tilaisuus on meidän miestyöryhmän järjestämä. Meillä on perustettu viime vuoden alusta miestyöryhmä, joka on vapaaehtoisista koostuva ryhmä, johon kaikki sateenkaarimiesten perheellistymismahdollisuuksista kiinnostuneet ihmiset on erittäin tervetulleita. Olkaa meihin yhteydessä, jos haluatte tulla siihen työhön mukaan. Ja voisin vielä mainita muutaman esimerkin siitä, että minkälaista toimintaa meillä nyt viime aikoina miehille on ollut. Me on järjestetty tilaisuuksia nimeltä Miten miehet tekevät lapsia, jossa siis on tarkoitus keskittyä nimenomaan niihin erilaisiin tapoihin, millä sateenkaarimiehet mahdollisesti lapsiperheellistyvät. Esimerkiksi Helsinki Pridella järjestetään seuraava tällainen tilaisuus. Sitten me on järjestetty tilaisuuksia apilaperheessä isänä toimiville vanhemmille. Ja esimerkiksi ylihuomenna ollaan järjestämässä parisuhdetapahtumaa nimenomaan miespareille. Ja siitä löytää tietoa meidän nettisivuilta, vielä ehtii ilmoittautua siihenkin tapahtumaan mukaan. Mutta vielä ennen kuin päästään paneelin esittäytymään, niin vielä muutaman sanan kertoisin siitä, mikä on tämän hetken tilanne, millä tavalla tällä hetkellä sateenkaarimiehet usein elää lapsiperheen elämää, minkälaisissa perhetilanteissa. Ja vaikka lapsiperheellistyminen on sateenkaarimiehille monesti aika hankalaa, meidän jäsenistöstä esimerkiksi kuitenkin 10–15% on miehiä, ja näitä perheitä kuitenkin Suomessa on tälläkin hetkellä. Tosin monissa muissa Länsi-Euroopan maissa sateenkaarimiehellä saattaa olla huomattavasti enemmän lapsia kuin mitä Suomessa on. Jostain syystä Suomessa ei tämmöistä sateenkaarimiesten babyboomia ole samalla lailla vielä ollut kuin jossakin muissa Länsi-Euroopan maissa. Mutta sitten haluan edelleen painottaa sitä, että sateenkaarimiehet on laaja joukko. Siihen joukkoon mahtuu transsukupuolisia ihmisiä, intersukupuolisia ihmisiä, muunsukupuolisia ihmisiä, mutta myös siis sukupuolisia ihmisiä. Ja jos tämä sukupuolinen on outo käsite, niin se tarkoittaa siis vastaparia transsukupuoliselle henkilölle, joka ei ole transsukupuolinen, joka on tyytyväinen omaan kehoonsa ja sukupuoleensa. Ja sitten siihen joukkoon mahtuu homo- ja biseksuaalisia miehiä, mutta siihen mahtuu myös heteroseksuaalisia miehiä, kuten esimerkiksi heteroseksuaalisia transmiehiä tai muita elämäntilanteita. Ja lapsia sateenkaarimiehet hankkii pariskunnittain, mutta myös sinkkuina ja muissa elämäntilanteissa. Mutta että mistä nämä nykyiset sateenkaarimiesten perheet koostuu, niin suuri ryhmä on todennäköisesti bi-miehet, jotka elävät naissuhteessa ja ovat siinä suhteessa saaneet lapsia. Mutta jos näitä lapsia ei oteta lukuun, niin suurin osa sateenkaarimiesten perheistä on sellaisia, joissa lapset on syntyneet
edellisessä liitossa naisen kanssa ja uusperheen myötä on päädytty sateenkaariperheeseen. Sitten taas miessuhteessa hankituista lapsista aivan valtaosa Suomessa on nimenomaan apilaperheitä. Eli nimenomaan esimerkkinä, että naispari ja yksittäinen mies yhdessä ovat päättäneet saada lapsen ja jakaa vastuun lapsen hoivasta. Nämä apilaperhetilanteet on ehdoton enemmistö suomalaisten miesten sateenkaariperheiden joukossa. Joissakin apilaperheissä miehillä on päävastuu lapsista, mutta suurimmassa osassa apilaperheitä miehet on kuitenkin nimenomaan siinä etävanhemman roolissa, tai sen vanhemman roolissa, joka tapaa lapsia vain ajoittain. Sitten Suomessa on kuitenkin yksittäisiä adoptioperheitä, sateenkaarimiesten adoptioperheitä. Ennen kaikkea tässä on kyse siitä, että on kahdenkulttuurisia perheitä tai ulkomaalaistaustaisia perheitä, joissa adoptio on tapahtunut muualla kuin Suomessa, mutta poikkeuksia siitäkin on. Muutamia lastensuojelun perhehoitajia löytyy sateenkaarimiesten joukosta, eli kansankielisemmin sanottuna sijaisvanhemmuudesta on kyse. Ja sitten sateenkaarimiehiä toimii vanhempina tai kasvattajina myös esimerkiksi mieskaveritoiminnassa ja muissa tämmöisissä vastaavissa epävirallisissa kasvatuskumppanuudessa jakaa jollain tavalla lapsen elämässä mukana olla. Ja meillä ei ole tiedossa suomalaisten miesparien varsinaisia sijaissynnytyksiä, ei ole tiedossa sellaisia tilanteita, joissa olisi kotimaista tai ulkomaista varsinaista sijaissynnytystä käytetty, mutta se ei tarkoita sitä, että saattaa olla, että semmoisiakin perheitä Suomesta löytyy, mutta meillä ei ole tietoa siitä. Mutta sitten tähän liittyy se tietenkin huomioon, että sijaissynnytyksen ja apilaperhetilanteen raja on joskus aika häilyvä, että milloin voidaan puhua sijaissynnytyksestä ja milloin puhutaan apilaperheestä, jossa äidin rooli on vähäinen. Nämä olivat niitä tämänhetkisiä tilanteita, joissa sateenkaarimiehet toimii perheessä vanhempina. Tämän seuraavan 2 tunnin tai vajaan 2 tunnin 7 asti tämä tilaisuus kestää, niin rakenne on sellainen, että me kuullaan aluksi, meillä on muutama mies lupautunut lyhyesti kertomaan omasta perheestään ja omasta perheellistymistarinastaan. Otetaan tähän alkuun vähän tämmöistä elämänmakua ennen kuin ryhdytään sitten analyyttisemmin pohtimaan. Saadaan muutamia esimerkkejä siitä, että miten sateenkaarimiehet on Suomessa lapsiperheellistyneet. Ja sitten sen jälkeen otetaan panelistien esittäytyminen ja esittely. Ja sitten panelistien kanssa ja teidän yleisön kanssa yhdessä niin on tarkoitus käydä kolme erillistä keskustelua, jotta mä sitten jokaisen lyhyesti alustan. Ja ensimmäisen keskustelun teemana on adoptioon ja myös perhehoitoon, eli sijaisvanhemmuuteen liittyvät kysymykset. Ja toisen keskustelun aiheena olisi apilaperheisiin, useamman vanhemman perheisiin liittyvät kysymykset ja juridiset mahdollisuudet. Ja sitten kolmantena keskustelun aiheena olisi sijaissynnytys ja siihen liittyvät kysymykset. Että tämmöiset 3 keskustelua yritän täällä tänään sitten johdatella meidät käyttämään. Ja itse satun olemaan yksi niistä miehistä, jotka on lupautunut esittelemään oman perheellistymistarinani, niin voisin itse aloittaa. Mun perheeni on apilaperhe, eli toisin sanoen olemme ex-mieheni ja yhteisen ystävämme, naispuolisen ystävämme kanssa 3 päättäneet jakaa lapsen vanhemmuutta, ja meidän lapset on kaikki jo
aikuisia. No meidän Kuopus on 17,5-vuotias, mutta meidän perhe sai alkunsa sillä tavalla, että lasten äiti sai itsellisenä naisena kaksoset. Me emme olleet siinä vaiheessa vielä mukana näiden lasten suunnittelussa, mutta kun lapset syntyivät, niin huomasimme Exan kanssa, että oltiin hyvin aktiivisesti mukana ystävämme apuna lapsen hoidossa ja lasten kasvatuksessa, ja hyvin pian rupesimme sitten mieltämään itsemme jonkinlaisena perheenä myös. Asuimme naapurikortteleissa, mikä myös mahdollisti sen, että oltiin paljon, me isätkin osallistuttiin paljon lasten elämään. Ja sitten muutaman vuoden päästä päätimme yhdessä, että halutaan vielä se kolmas lapsi saada, ja tämä kolmas lapsi, meidän Kuopus, on siitä syntymästään lähtien asunut pääasiassa mun ja mun eksän kanssa, ja sitten nämä kaksoset on pääasiassa asuneet äitinsä kanssa, mutta meillä on ollut aina eri tilanteissa hyvin erilaisia systeemejä, että miten lapset on liikkuneet kahden kodin välillä. Ja kaikilla kolmella lapsella tosiaan ollut 2 kotia käytännössä aina, ja kaikilla 3 lapsella on ollut samat 3 vanhempaa. Ja tämä on ollut meidän väylä vanhemmuuteen, ja tämä on ollut mun ja mun ex-miehen väylä vanhemmuuteen ja mahdollisuus vanhemmuuteen. Myös tämmöinen varmaan aika tyypillinen esimerkki siitä, millä lailla apilaperhe voi toimia ja miten se saattaa saada alkuunsa. Mutta Krister on luvannut kertoa myös lyhyesti omasta taustastaan. Toinen isä ei. Mulla on yleensä aika kattava luentoääni, että mä en halua käyttää mikrofoneja, mutta industiokin ilmoittaa, että sitä edellyttää. Joo. Mä en nuorena miehenäkään koskaan haaveillut isyydestä. Tosin kuulee, että monet on tiennyt tähän vuosiassa ja haluaa isäksi. Jotenkin se ei käynyt mielessäkään. Kunnes muuta sitten 20 vuotta sitten tultiin kysymään, että kiinnostuiko minua ruveta isäksi. Muutama viikon mietin ja totesin, että okei, että tämä voisi olla ihan kiva, että aina se homma hoitamaan. No se ei sitten ihan niin helppoa ollutkaan. Tilanne on se, että mä en ole lasteni biologinen isä, mä en ole lasteni juridinen isä, mä asun yhdessä lasten kanssa. Se biologinen vanhemmuus ei onnistunut. Saatiin siihen kyllä Väestöliiton tukeakin ja hyvää palvelua. Sitten lähdettiin adoptiolinjalle, mikä tarkoitti käytännössä sitä, että lasten äiti haki adoptiota yksinhuoltajana. Silloin se vielä ei ollut kovin vaikeaa, mutta pitkä prosessi. Mä en voinut olla siinä mitenkään virallisesti mukana. Siinä oli ollut tiettyjä suoraan syrjintäkokemuksia viranomaisten taholta, ja vähän pelättiin, että tulee siinä nyt sitten hankaluuksia, että homomies on tässä kuviossa mukana. Siinä vaiheessa se isyys tuntui jo kuitenkin tärkeimmältä kuin tällainen aktivismi. On kuitenkin tässä mukana 70-luvun lopulta lähtien. Ja sitten saatiin ensimmäinen adoptiolupa ja sitten mentiin Etiopiaan hakemaan ensimmäistä lasta ja sitten saatiin toinen adoptiolupa ja haettiin toinenkin ja molemmat tullut noin 5-6 kuukautta Suomeen ja mä olen ollut niitä mukana hakemassa ja saanut ne siellä Etiopiassa ja syliin. Mutta me ei haluttu mitään kurissiavioliittoa, niin minulla ei ollut mitään mahdollisuutta adoptoida lapsia. Me ei asuta yhdessä lasten kanssa, meillä ei ole lasten äidin kanssa parisuhdetta, mutta mä olen käytännössä suurin piirtein joka päivä kuitenkin tavannut lapsia. Iltaisin, tai jos lasten äiti on ollut matkalla, niin mä olen silloin ollut
heidän kotonaan. Todettiin, että on helpompi siirtää isää kuin lapsia. Ja vielä joku aika sitten, niin lapset on jo nuorempikin on 15, vanhempi on 18, niin ihan joku vuosi sitten, niin minun piti ilmoittaa, jos mä en ole illalla tulossa. Todennäköisesti itse ei olisi ollut kotona illalla, mutta minun piti ilmoittaa, jos mä en ole tulossa. Se on se sovittu käytäntö. Ja kun he ovat etiopialaisia, niin tietysti aika selvää, että ei minua oleta biologiseksi isäksi. Ja meillä on yksi isä ja yksi äiti, niin meidän sateenkaarius ei sillä näy kovin helposti ulospäin. Mutta aktivistina, niin mun tausta niin tunnetaan aika laajalti ja mä oon antanut useammankin haastattelun sitten eri lehtiin nimenomaan homomies isänä. Ja saan kyllä vaan hyvää palautetta siitä. Ja ei mun isyyttäni ole missään vaiheessa kukaan lähtenyt kiistämään. Lapset on meidän lapsia molemmissa suvuissa. Lapsia pidetään yhteisinä lapsenlapsina. Kaikki mun ystävät tietää, että mä oon isä, ei siinä kysellä sen enempää, että mitä se biologia tai juridiikka siinä on. Lasten kaverit tietää, että mä oon lasten isä, lasten kaverien vanhemmat tietää, että mä oon isä. Tässä on nyt osittain onnea. Asutaan Helsingissä Töölössä. Ei akateemiset suvut, niin ei ehkä sen takia törmätä vaikeuksiin. Ja olisi ollut ihan mahdollista. Nyt on 18 vuotta tätä isyyttä kokeiltu ja eihän tämä tähän lopu. Ehkä tässä on vielä parikymmentä vuotta erossa ja seuraavaksi odotetaan sateenkaari isovanhemmat. Joo, kiitos. Ja seuraavana Petri luvannut meille vielä esittäytyä ja esitellä vähän taustaa. Pitäisikö sinun puhua vähän lähemmässä ja kuulua tuossa? Joo. Ja olen sateenkaariperheen isä ja perhehoitaja. Ja se on myös siihen, että perhehoitaja tarkoittaa siis sitä, että meille sijoitettu lapsi on kyseenalaistava, mutta kaikkein enemmän kulttuurina itse elämästä haastavuutta mitään sitten. Miten tähän meidän perheenliittymiseen, niin se on ollut pitkä prosessi. Se on lähtenyt joskus 4-5 vuotta sitten liikkeelle ja se oli vähän semmoinen haaveilla toiveita. Sitä ei osannut itse myöskään uskaltanut sanoa ääneen, että se on vähän tietyllä tavalla kuin ammattilaisessa, että semmoinen oma kulttuuri ei kauhean paljon ole sellaista verkollista ja kulttuurilla toimimista. Mutta kuitenkin kunhan päätettiin puolison kanssa, että lähdetään ottaa selvää, että ei se mitään, että puhutaan selvittää ja todettiin sitten, kun just kerrallaan niin, että tämä ei ole mahdollista ja tämäkään ei ole mahdollista ja sekin joku sitten meni siihen ja oli vähän tietyllä hätää Helsingissä ja jotenkin tämä sijaisvanhemmuus on ollut jotenkin semmoinen tosi paukainen asia, että se ei ole tullut jotenkin arkielämään. Mutta sattuman kautta näin sitten kävi ja päätettiin, että osallistutaan sitten niin Pride-valmennukseen ja soitin sitten ilmoittakin sitten parille Pride-valmennusta tarjoavalle ja sitten ensimmäisessä paikassa sitten oli vähän pieni hetki, että minun pitää tarkistaa meidän organisaation sitä, että onko se mahdollista, että luovutaan minusta olla sitten sijaistaan näkyään. Mitäs siinä, että olette takaisin sitten tuonne tarkempilosteeksi sitten siinä sitten. Sieltä tuli sitten tällainen vähän muuttuu, että kyllä se on poikkaa, tervetuloa valmennukseen ja käytiin valmennuksia ja sijaisperheitä tai sijaisvanhemmisiologiin ja adoptioista hoideille ja tuli sellainen seurakunta ja oma kokemus siitä on enää samoin puolille, niin se sijaisvanhemmista ja adoptioilogiin ja kuitenkin sitten valmennuksen jälkeen sitten odottaminen ja ihmeteltiin ja katseltiin ja kuultiin niitä meidän tuttavilta, jotka siinä on ollut tunnet lapsia, kun he olisivat
missään. Ja juuri jos joku päätökset suurin piirtein voidaan ja ihan niin kuin tarpeellisesti tästä ihan siihen me ei siinä kauheasti alta niin sitten sanoa niitä asioita mihinkään. Mikä siellä sitten mitä siellä oli sitten ja myös soitettiin sitten jatkuvalle tai tarjolla, että haluatteko moneta mitä siinä, että jotkukaupan lisää. Ja hinnataan se 12-vuotias lapsi, jos se on polttautunut niin kuin edellisessä paikassa ja menisi laitokseen ja taas semmoinen tietyn tapaan katsottiin silleen, että laitetaan mukaan ja otettiin, että eikä tämä nyt sitten kannattaa, että ehkä se menisi vähän puhtaasti tai kaupungissa ja muuta. Sosiaaliset sitten sanon meille niin, että otetaan siihen sijoitukseen, nyt ollaan sitten ollut siitä asti eteenpäin, siellä on tuttunut ja ihan on poistunut. Toki paljon on sellaisia rusteita ja muita niitä sitten jo ilman tavalla millaista tehtiin hyvää tästä meni mutta täytyy tietysti lastaa sieltä niitä sosiaalityöntekijöitä tatamyytyillä niitä ei ole varmaan helppoa mitään kolman kohdassa pienessä paikassa. Se on hyvin se. Joo, kiitos Petri. Petri, sulle kanssa oman kokemuksen jakamisesta. Tuo on hauska yksityiskohta, kun perheenhoitajia ja adoptiovanhemmaksi hakevia niin valmennetaan nimenomaan Pride-valmennuksessa. Ja meillähän se sateenkaarimaailmassa sillä on myös oma merkityksensä sille Pridelle. Nyt pyytäisin sitten meidän panelisteja, voidaan mennä ihan tässä mikrofonijärjestyksessä. Huomasin, että se mikrofoni vaatii aika lähelle puhumista. Semmoisen asian myös mainitsen, että yleisölle tiedoksi, että tämä keskustelu tallennetaan. Tämä ei ole suora striimaus nyt mihinkään, mutta on tarkoitus, että sitten me voidaan tätä linkkiä jakaa tulevaisuudessa, koska monet ihmiset on halunnut osallistua tähän tilaisuuteen eikä ole päässyt, niin tämä nyt tiedoksi kaikille, että tällä tavalla tautioidaan, ei suorana, mutta jälkikäteen jaamme sitten Yleisöä ei kuvata. Joo, yleisöä ei kuvata, mutta yleisön kommentit kyllä saattavat kuulua tuossa. Mutta hyvä, aloitetaan tämä mun tekisi mieli esitellä teidät itsekin, mutta ehkä tehdään se niin, että saatte kaikki omiin sanoin esittäytyä ja sanoa nimeänne myötä kaikessa. Mä oon Kati Juma Kuuluko. Mä oon lääkäri ja täällä varmaan nimenomaan Lääkäriliiton eettisen neuvottelukunnan jäsenenä, eli olen useampi vuoden istunut niin Lääkäriliitossa miettimässä monenlaisia lääkärin etiikkaan liittyviä kysymyksiä, mutta seksuaalisuus, lisääntyminen, lapset on yksi teema, jossa suhteessa ajat on muuttunutkin, mutta joista Lääkäriliitolta pyydetään lausuntoja, niin on niihin perehtynyt. Olen itse myös kyllä adoptioäiti ja sitten toinen myös lääkärin sosiaalinen vastuujärjestössä, joka on pitkään myös yhtenä teemana ollut uuden sukupolven turvallisuus ja tämmöiseen liittyvät asiat. Tämä Lääkäriliittous on varmaan nyt se mun pääteemani tai edustamani taho tässä. Joo, iltaa kaikille. Mun nimi on Jani Toivola ja olen ehkä täällä vähän osittain kahdessa roolissa. Eli, olen siis kansanedustaja toista kautta vihreästä eduskuntaryhmästä ja olen eduskunnan HLBTI-verkoston puheenjohtajana. Nyt tämän kauden alussa ensimmäistä kertaa vasta perustettiin tämä verkosto. Ihan sen takia, että me huomattiin viime kaudella, kun avioliittolakia edistettiin ja valmisteltiin, niin tieto oli kauhean hajallaan ja kuitenkin meitä on kaikissa ryhmissä, jotka haluavat näitä asioita edistää, niin me verkostoivat asiat koordinoidumpia ja suunnitelmallisempia, mitä tämän 4 vuoden aikana halutaan näiden teemojen ympärillä tehdä. Ja toinen puoli varmaan, että mä olen myöskin itse isä, eli minulla on tytär, reilu 2-vuotias tytär. Ja mä itse asiassa mietin tässä nostalgisesti, kun kuuntelin, kun Juha puhui, niin Juha taisi olla ensimmäisiä ihmisiä, kenen puoleen mä käännyin, kun
alkoi näkyä sellainen pieni ovi, että isyys voisi olla mahdollista. Mä tulin tapaamaan Juhaa ja kysyin, tai se oli hienoa, että oli mahdollisuus keskustella ja kysyä asioista ja kuulla ja saada rauhoitusta. Ja nyt on ehkä ihan mielenkiintoista peilata, että kun tytär on kohta 2,5, että aikaa on mennyt paljon ja tietoa ja kokemusta on tullut lisää. Et silloin kun istuin Juhan kanssa keskustelemassa, niin silloin se oli vielä tosi iso kysymysmerkki ja suuri musta aukko monella tavalla. Ehkä myös sen takia, että niitä tarinoita kuitenkin on lopulta kauhean vähän. Et kiitos myös teille kaikille, jotka jaoitte äsken tässä omat tarinat. Se on edelleen tosi arvokasta aina kuulla erilaisten perheiden erilaisia kokemuksia. Mulla on siis tytär, joka on 2,5-vuotias ja mä oon oman tyttäreni lähivanhempi, eli syntymästä asti me on asuttu tyttären kanssa kahdestaan. Hänellä on äiti, joka on etävanhempi ja tapaa äitiä säännöllisesti. Se on ehkä lyhykäisyydessä meidän kuvia. Mä ajattelin sen mielenkiintoisella tavalla sitä, että jos mä ajattelin aikaa ennen kuin mun tytär syntyi ja sen jälkeen, niin mä ehkä etukäteen jotenkin ennakoin ja pelkäsin ja mietin, että minkälaisia ennakkoluuloja kohdistuu minuun tai meidän perheeseen tai miten me saadaan niin palveluita ja tämän tyyppisiä asioita. Ja mä kokisin nyt, että varmaan eniten ongelmia on koittanut äitiä. Et jotenkin se liittyy tähän niin äitimyyttiin ja muuhun. Mä ajattelin, että meidän perheen matka on ollut paljon rankempi mun tyttären äidille kuin mulle miehenä, joka kasvattaa tytärtä tai homomiehenä, joka kasvattaa tytärtä. Et se on ollut ihan semmoinen selkeä huomio. Päinvastoin kohde meille on ollut tosi auki ja tukea ja on saatu. Jopa ollut hienoa, että meillä oli neuvolassa semmoinen kokemus, kun oikein mentiin, niin meiltä oikeastaan ihan pyydettiin apua, että minkälaisia asioita tarvitsette, että pystytään parhaalla mahdollisella tavalla auttamaan. Ja mä olen sitä esimerkkiä kertonut monessa paikassa, koska se on minusta hieno esimerkki semmoisesta ammattilaisuudesta. Myös se ammattilaisuus ehkä joissakin tilanteissa on sitä, että täytyy pyytää tukea ja neuvoa siihen, että pystyy antamaan ihan aidosti sitä apua. Eikä niin, että jos syntyy ikään kuin semmoinen ammattilaisuuden kynnys, missä jään esittämään ikään kuin tietävää, vaikka mä kohtaisin uuden asiakkaan, joka edustaa mulle jotain, joka on vieraanpäin ollut. Ja meidän kohdalla se, että se ammattilainen uskalsi ikään kuin näyttää tietämättömyytensä ja avasi tavallaan aivan semmoisen toisenlaisen matkan, missä on kokenut koko ajan perheen tosi näkyvä, ja on saatu tukea ja apua. Ja ehkä siinä samalla myös aidosti se järjestelmä on oppinut aivan uusia asioita, miten toimia, kun ollaan sateenkaariperheiden tai avioperheiden kanssa tekemisissä. Minä olen Irene Pässänen ja olen Pelastakaa lasten kansainvälisestä adoptiopalvelun työryhmästä, jossa toimin päällikkönä. Olen ollut Pelastakaa lapsissa vuodesta 2004 ja tässä nykyisessä tehtävässäni nimenomaan teen tätä yhteistyötä adoptiota luovuttavien kohderyhmien kanssa, joille tarjoamme Suomesta adoptionhakijoita. Ja itse pidän tärkeänä, että adoptio Suomessa on sellaisen, että se mahdollistaa turvallisen ja meidän adoptiolain mukaisen ja Haagin konvention mallin mukaisen vaihtoehdon perheille, jotka myös itse haluaisivat olla käytettävissä adoptiota varten. Varsinaisesti adoptio on kuitenkin lapsia varten ja me lähdetään koko ajan siitä näkökulmasta. Ja mielenkiinnolla seuraan tätä keskustelua, mitä on käyty. Tämä on koskettanut myös meidän adoptiopalvelua aika läheisesti tämä saman sukupuolta avioliitto-oikeus ja nämä vaikutukset lainsäädännöllisesti. Me suljettiin hiljattain meidän 23-vuotiaiden Venäjän adoptioyhteistyö ja se on ollut myös omalainen prosessi. Ja olen harmittanut sitä, että siinä syntyy herkästi tämmöinen tilanne, että joku, mikä mahdollisesti olisi mahdollisuus toisille, olisi pois jotakin toisille. Mutta tässä kansainvälisen adoption kontekstissa meillä on haaste siinä. Mielelläni avaan sitä, miltä se näyttäytyy tässä siinä työssä, mitä minä teen ja niissä keskusteluissa, joita me käydään meidän yhteistyötä kanssa. Kiitos mahdollisuudesta tulla tänne, koska tunnen ja kuulen sen, että tämä on meidän mahdollisuus oppia. Kristina Marttinen edustaa Pelastakaa lasten ja perheiden aluetoimistoa. Ja se tarkoittaa myös sitä, että siellä meidän toimistossa annetaan antaa perheille, jotka on aloittamassa lapsen. Ja kotimaasta tai kansainvälisesti tai sitten perheen sisäisesti tehdään. Eli adoptioneuvontahan siis sinänsä tarkoittaa sitä, että siinä tutkitaan, että vanhempien mahdollisuus
antaa koti lapselle, joka sellaista tarvitsee. Adoptiossa on kysymys siitä, että on lapsi, joka tarvitsee kodin omien vanhempiensa jälkeen, kun vanhempina huolehtia ja lapsi tarvitsee kodin. On kysymys siitä, että on lapsella on oikeus perheeseen. Ja sitten me tutkimme sitä, että kenen mistä meidän adoptoiden valtiollisesta perheestä on mahdollisuus tarjota. Annetaan myös sijaisvanhempien vanhemmusta. Jos me tehdään tästä asiakaskunnasta, niin meillä on ollut samaa sukupuolta olevien naispareja perheen sisäisissä adoptioneuvonnassa liittyviä vuosia. Ja myös Pride-vanhemmuksella on osallistunut samaa sukupuolta olevien pariskuntia. Sillä tavalla meillä on kokemusta näistä asioista olemassa, että kokeillaan. Joo, ja Laura on muistaisi, että täällä on näköjään hyvin lähellä se mikrofoni. Mennään kurkkuun. Joo, eli mä oon Laura oikeusministeriöstä ja tarkoitus tuoda lainvalmistelun näkökulmaa tähän keskusteluun. Mä oon ollut ministeriössä töissä joitakin vuosia ja heti alussa hyppäsin adoptiolain valmisteluun mukaan. Se oli ensimmäinen hanke. Tässä on välissä ollut muutenkin perheoikeutta, mutta nyt sitten on ollut tavalla tai toisella esimerkiksi tasa-arvoisen avioliittolain valmistelussa ja tässä äitiyslain valmistelussa, josta sitten sehän jää nähtäväksi, mutta tällä hetkellä on enemmän tai vähemmän jäissä sitten. Ja nyt on myöskin tuossa lasten ja nuorten valmistelussa mukana. Joo, tervehdys kaikille. Minun nimi on Jonna Salmela. Mä olen adoptiolautakunnan päätoiminen sihteeri ja lakimies. Mä olen ollut adoptiolautakunnassa vuodesta 2008 siitä alusta ja oltiin silloin STM:ssä. Nykyisin vuodesta 2012, kun adoptiolaki tuli voimaan. Adoptiolautakunta toiminut valviran yhteydessä. Me ollaan kuitenkin itsenäinen viranomainen. Ja adoptiolautakunnan tehtävänä on moninaisuus. Me ollaan sekä lupaviranomainen että valvontaviranomainen ja asiantuntijaviranomainen. Suurin osa meidän työajasta menee ehdottomasti meidän lupajaoston tehtäviin, eli myöntää lupia henkilöille, jotka haluavat adoptoida lapsen kotimaasta tai sitten kansainvälisesti. Meillä on tämmöinen kansainvälisten asioiden jaosto, joka on hankesopimuksen tarkoittama keskusviranomainen. Meillä on niitä keskusviranomaistehtäviä sitten. Me muun muassa myönnetään adoptiopalvelunantajille toimiluvan toimia ulkomaiden kanssa, kun haluaa perustaa yhden kontaktin jonkun lapsia lähettävän maan kanssa, niin me myönnetään toimiluvan. Ja sitten meillä on myös adoptiolautakunnassa täysistunto, jossa on edustettuna sitten adoptiojärjestöjä ja siellä on myöskin sateenkauppoja. Jumajansa on siellä jäsenenä. Harrokseltaan kokoonnutaan. Siinä on kaikki tässä vaiheessa. Joo, hyvä. Kiitos. Varmaan voidaan, se on teidän mikrofoni, niin pitää siellä pöydässä ja siirtelette sitä sitten aina tarpeen mukaan. Joo, ja muistutan yleisöä, että missä vaiheessa tahansa nostatte kädet ja yritätte saada mun huomioon, niin saatte omat kysymyksenne esitettyä. Mutta nyt ensimmäiseksi keskustelun aiheeksi haluaisin nostaa sitten tikun nokkaan adoptioon liittyvät kysymykset. Meillä on tässä paneelissa erityisen paljon nimenomaan tämä adoptioalan osaamista, ja siitä on senkin takia luonteva nyt aloittaa. Ja adoptiolla on tietenkin joitakin yhtymäkohtia myös perhehoitoon, niin kuin tuli esiin niin kuin Petrin puheenvuorossa, ja myös niin kuin millä aloilla esimerkiksi Pelastetaan lapset toimii, toimitte molemmilla aloilla. Mä voisin tämän keskustelun alustukseksi ihan muutaman asian sanoa siitä tilanteesta, mikä tällä hetkellä on olemassa nimenomaan sateenkaariperheiden ja sateenkaarimiesten näkökulmassa.
tällä hetkellä, että ollaan kaikki samalla pohjalla ennen kuin lähdetään käymään keskustelua. Eli tällä hetkellä lainsäädäntöhän mahdollistaa itsellisten miesten ja itsellisten naisten hakeutua adoptioneuvontaan ja olla adoptiohakijoina. Mutta tällä hetkellä samaa sukupuolta olevat parit ei vielä pysty hakemaan adoptiota yhdessä. Mutta nyt ensi vuonna voimaan astuva avioliittolaki tulee muuttamaan sen, ja ensi maaliskuun alussa mies- ja naispareilla on mahdollista hakeutua yhdessä adoptiohakijoiksi ja osallistumalla ensin adoptioneuvontaan niin kuin kaikki adoptiohakijat osallistuvat. Käytännössä itsellisten miesten ja naisten adoptioita viime vuosina on ollut hyvin hankalia. Ehkä osaatte kohta mullekin kertoa, että onko niitä viime vuosina ollut laisinkaan. Aiempina vuosina itsellisten naisten adoptioita oli joka tapauksessa huomattavasti enemmän kuin tänä päivänä. Ja adoptioprosessi tosiaan alkaa adoptioneuvonnalta, joka annetaan kaikille, niin kuin tässä tuli esille. Sen jälkeen viranomainen myöntää adoptioluvan, jonka jälkeen tulee odotus, sijoituksen odotus ja mahdollinen sijoituspäätös sitten tietyn mittaisen odotusjakson jälkeen. Tämä on semmoinen polku, adoptiohakijan polku. Ja sitten mä vielä erottelisin tästä adoptioasiasta 3 eri asiaa. Kotimainen adoptio ja ulkomainen adoptio ja vielä niin sanottu itsenäinen adoptio. Kotimainen adoptio siis viittaa kotimaisten lasten adoptointiin. Ulkomaisten, Suomessa se ei ole vielä ollut sateenkaaripareille, mies- ja naispareille yhdessä mahdollista, mutta ulkomailta me tiedetään, että nämä ulkomailla tapahtuneet kotimaiset adoptiot, niin niille on tyypillistä ollut se, että miesparien perheisiin on sijoitettu keskimääräistä vanhempia lapsia ja keskimääräistä erityistarpeisimpia lapsia, mikä on sinänsä tietenkin hiukan ristiriitaista, kun miesparien taitoa ja kykyä vanhemmuuteen on ehkä yhteiskunnassa epäilty kaikista eniten, mutta heidän perheisiin sijoitetaan lapsia, jotka ovat kaikista erityistarpeisimpia. Ja tietenkin tässä tämä johtuu siitä, että toisen tyyppiset perheet pääsevät ei juridisesti, vaan välillisesti valitsemaan kermat päältä ja miespareille jää ne mahdollisuudet, mitkä jää. Tämä ei tietenkään ole minkään lainmukaista eikä kenenkään käytännön mukaista, mutta tämä on seuraus siitä niistä kaikista erilaisista vaiheista, mitkä siihen adoptioprosessiin liittyy. Ulkomaisen adoption osalta huomionarvoista on se, että se lapsen alkuperämaa tekee aina ne sijoituspäätökset. Voitte kohta sitten korjata myös kaikki ne virheet ja epätarkkuudet, jotka tässä teen. Lapsen alkuperämaa tekee aina sijoituspäätöksen. Ja maailmassa on vain muutama sellainen lapsia adoptioon ulkomaille luovuttava maa, joiden lainsäädäntö mahdollistaa ylipäätään sen, että se lapsi voidaan sijoittaa samaa sukupuolta olevan parin perheeseen. Mutta maita on muutamia. Mutta niissäkin maissa, joiden lainsäädäntö mahdollistaa sen sijoittamisen samaa sukupuolta olevan parien perheisiin, niin niissä kaikki adoptiopalvelun tarjoajat ei suinkaan omien käytäntöjensä mukaan tee niitä sijoituspäätöksiä sateenkaariperheisiin. Ja se mikä mahdollistaisi tulevaisuudessa sen, että edes teoriassa lapsi voitaisiin sijoittaa adoptioon samaa sukupuolta olevan parin perheeseen Suomessa, on se, että Suomella olisi kontakteja sellaisiin maihin, jotka mahdollistaa sen, ja niissä maissa sellaisiin adoptiotoimijoihin, jotka tekevät sen tyyppisiä päätöksiä. Muista Pohjoismaista meillä on se tieto, että niissä on ollut vaihtelevasti 5-10 vuotta mahdollista perheen ulkopuolinen adoptio.
samaa sukupuolta oleville pareille. Ruotsista, Norjasta en tiedä, mutta Ruotsissa ja Tanskassa on mun tietojen mukaan yksi sijoitus tehty molemmissa maissa. Ja nämä sijoitukset on ollut miesparien perheisiin ja lapset on ollut Etelä-Euroopasta kotosta. Mutta tosiaan Ruotsissa on ollut voimassa 10 vuotta tämä mahdollisuus, yksi sijoitus sateenkaariperheeseen on tehty. Ja Norjassa 4 vuotta ollut voimassa tai 5 vuotta ja sielläkin tehty yksi sijoitus. Että nämä on ne ulkomaisen adoption haasteet ja puitteet liittyen sateenkaariperheiden mahdollisuuksien toimia adoptiohakijoille. Ja sitten vielä tuosta itsenäisestä adoptiosta haluan sanoa, sillä viitataan siihen, että ei toimita tämän Haagin sopimuksen puitteissa, mistä tässä on mainittu, ei toimita niin että ulkomainen adoptiotoimija ja suomalainen adoptiotoimija toimii siinä adoption välittäjinä, vaan kyse on siitä, että pariskunta asuu jossain toisessa maassa, sen maan adoption lainsäädännön pohjalta adoptoi lapsen ja muuttaa sitten Suomeen. Mutta joo, sieltä varmaan saattaa tulla nyt korjauksia. Sen näköinen hymy kuitenkin. mutta siis kuitenkin Haagin sopimus pyrkii monin tavoin estämään näitä itsenäisiä adoptioita, koska siihen liittyy hyvin selkeä lapsikauppa-mahdollisuus. Siihen on täydet perustelut sille, että miksi se on sekä Suomen lainsäädännössä että Haagin sopimuksessa yritetty mahdollisimman vaikeaksi tehdä. Mutta edelleen se on sateenkaariperheille yksi mahdollisuus vanhemmuuteen ja sitä sateenkaariparit kuitenkin maailmalla jonkun verran tekee myös. Mutta esimerkiksi se on käytännössä mahdollista ennen kaikkea silloin, jos on kaksikulttuurisia pareja tai pariskuntia, jotka on kotoisin jostain toisesta maasta. Siihen liittyy vielä asumisehtoja, että siellä toisessa maassa pitää olla asuinpaikka tietyn mittaisen ajan ennen kuin se voidaan Suomessa vahvistaa. Tämä oli tämä mun puitteistus tähän, mutta ehkä niin mulla on tähän liittyen muutama kysymys teille valmiiksi mietittynä. Ja voisin aloittaa kysymyksistä Jonnalle, niin pääset ehkä sitten myös kommentoimaan tuota avointa adoptiota. Mutta sulle kysymys on se, että onko viime aikoina itsellisiltä miehiltä tullut adoptiohakemuksia? Ja jos on, niin kuinka paljon? Ja toinen kysymys on se, että liittyy just näihin itsenäisiin adoptioihin, että kun niitä todennäköisesti kuitenkin joskus tapahtuu, niin mitä siinä vanhempien pitäisi huomioida? Joo, mulla on yleensä kysymään tuonne muisti, mitä numeroihin tulee, mutta tuohon on itsellisiin miehinä helppo vastata, koska niitä on ollut niin vähän. Eli viime vuonna oli 1 hakemus. Edellisen kerran oli vuonna 2008, silloin oli 1. Ja jos sitä ennen on ollut, niin mä en muista koska, kun mä aloitin silloin 2008. Ja sitten nämä itsenäiset adoptiot, niin itse asiassa itsenäinen adoptio ei ole se, jos pariskunta asuu ulkomailla. Jos ihan siis pysyvästi vakinaisesti asuu siellä ulkomailla, adoptoi siellä sen maan lainsäädännön mukaisesti. Se on sitten ulkomailla tapahtunut adoptio, joka jälkikäteen voidaan tietysti tunnustaa Suomessa päteväksi, joko ilman eri vahvistusta tai sitten Helsingin käräjäoikeuden vahvistuksella. Siellä on täytyy varsinaisesti sitä itsenäisen adoption määritelmää. Itsenäinen adoptio on se vaikka tekijän se asuinpaikka. Ja aina silloin, kun henkilö asuu täällä Suomessa ja lähtee ulkomaille matkustaa sinne adoptoidakseen lapsen, niin se on se itsenäinen adoptio. Ja se on lähtökohtaisesti tilanne, jota ei pitäisi syntyä. Ja meidän adoptiolaki, joka tuli voimaan 1.7.2012, niin sen tavoitteista on nimenomaan se, että tiukennetaan itsenäisiä adoptioita koskevaa sääntelyä. Ja siinä on todellakin onnistuttu. Että siitä on valitettavasti tullut tilanteita joko tietämättömyydestä tai sitten ollaan luotettu siihen, että asiat menee niin kuin ennenkin.
Suomessa asuva pariskunta tai toinen heistä on adoptoinut ulkomailla. Se on adoptio ollut siellä pätevä, mutta sitä ei voi tunnustaa enää Suomessa päteväksi, joka johtaa tilanteeseen, että tämä pariskunta on sitten siellä kyseisessä maassa lapsen juridinen vanhempi, mutta se ei ole sitten Suomessa. Eikä se oikeastaan voidaan tuoda sinne Suomeen siinä vaiheessa, jos he eivät ole meidän lainsäädännön lapsen vanhempia. Että tämä tiukennus on onnistunut, mutta ja lainsäädännön tarkoitus on hyvä, koska itsenäisissä adoptioissa piilee valtava riski. Lapsen edun kannalta se ei ole ainoastaan se lapsikaupariski, josta paljon puhutaan. Se on mahdollista, koska lapsen taustat ei välttämättä ole sille, mutta on myös se, että pariskunta, joka itsenäisesti lähtee adoptoimaan, niitä ei ole välttämättä valmennettu siihen yhtään mitenkään. Tämä adoptiovalmennus on tosi haastavaa ja siinä on syynsä, että täytyy saada sitä adoptioneuvontaa monempia adoptiovalmennuskurssia ja valmentautuu siihen adoptiovalmennukseen. On huomattavan haastavaa ja kaikki nämä tämmöiset edellytykset, niin ne jää tutkimatta siinä kohtaa, kun adoptoi itsenäisesti todennäköisesti tämä. Mutta kiinnostus itsenäisiä adoptioita kohtaan on kyllä sellainen, varmaan vastaan sellaiseen kysymykseen, että sanoisin, että lähestulkoon viikoittain tulee meille kysymyksiä siitä, että kiinnostus on suurta. Joo, ja se on varmaan se kiinnostus tietenkin johtuu myös niistä niin kuin adoptiolain rajoituksista. Että ainakin veikkaisin, että ne ei ole pelkästään niin kuin esimerkiksi samaa sukupuolta olevia pareja, joille se ei ole mahdollinen, vaan esimerkiksi iäkkäitä pariskuntia ja muita. Tilanne voi olla se, että ikä tulee vastaan, että tietää, että ei voi adoptoida niitä normaaleita reittejä, pitkin voi olla terveydentilan kysymys. Ja sitten on Suomessa asuvia ulkomaan kansalaisia, jotka haluaisivat sieltä lähtömaasta adoptoida lapsen, joiden kanssa kuitenkaan suomalainen palvelunantaja ei tee yhteistyötä, niin silloin ne on myös aika yleisiä tilanteita. Kyllä niissä tilanteissakin sitten se asuinpaikka täytyisi olla sitten. Onko se vuosi se raja siinä? Se on vuosi lakilaissa, joo. Mutta niin tässä on Irenellä ainakin käsi pystyssä. Yleisöstäkin on. Lapsen näkökulmasta itsenäisessä adoptiossa vielä erityinen se, että lapsen mahdollisuudet myöhemmin saada itseään koskevia tietoja ja siihen liittyvää tukea. Ja tavallaan ne adoptiopalvelut ja se tukijärjestelmä, että meillä ei ole riittävästi tänä päivänä muutoinkaan, jota pitäisi kehittää, eli pitäisi tehdä resursseja enemmän kuin täällä, mutta edes niihin, mitä nyt tänä päivänä on, niin nämä lapset jäisiä näiden tutkijoita. Ja se on niin iso osa siitä, että voidaan todeta, että adoptio on lopussa lapsen etujen mukaista. Se täytyy sinne saakka ne turvalliset ja hyvät adoptioneet. Joo, kyllä mäkin näkisin niin lääkärin etiikan kannalta näin, että siinä itsenäisessä adoptiossa hyvin pitkälle voi olla ajatus ei lapsen edusta, vaan sen adoptoijan tarpeesta saada perhe ilman, että on riittävästi mietitty sitä, että se lapsen etu varmasti toteutuu. Ja on äärimmäisen vaikea tilanne, jos ihmisellä on muualta adoptoitu lapsi, jota ei pystyisi tuomaan Suomeen. Tiedän noin 15 vuoden takaa tuntin itsenäisen adoption nimenomaan niin, että suomalainen pariskunta ei ole ikä tuli vastaan. Niitä rouva asui puoli vuotta Kolumbiassa jo sen lapsen kanssa siinä vaiheessa. Oli saanut adoptioneuvonnan ja tulikin kielteinen päätös, mutta että yllätys, noin kuukautta myöhemmin olivat sitten siellä onnistuneet saamaan lapsille Suomen kansalaisuuden lähetystön kautta. Ja onnellinen ja toimiva perhe tällä hetkellä, mutta siinä on ollut sellaisia riskejä, että mä suhtaudun siihen kyllä varauksella kyllä myös. Lauran voisi olla seuraava. Ei Eikö mä hetken luullut, että Kristel halusi puheenvuoron?
Sen verran vielä lisäisin, että silloin kun aloittelut ja valmisteltiin, monenkin nimenomaan tämä kriittinen sitoutuminen itsenäisyyteen, sehän ei ole mitään sellaista, mikä olisi keksitty vaikka Suomen oikeusministeriössä tai missään tämän porukan kesken, vaan että se on oikeasti kansainvälisesti tunnustettu ongelma ja sillä on hallintointereisissä jollain tämä aloitteellisuus. Kuitenkin hyvin pitkällisesti nähdään isona ongelma. Ja tämä Haagin järjestelmä, jota meidänkin lainsäädäntö toistaa, niin se perustuu just näihin keskusviranomaisten yhteistyöhön, palvelunantajien yhteistyöhön, missä on tietty läpinäkyvyyteen ja avoimuuteen ennen kaikkea luottamukseen siitä, että nämä asiat toimii tietyllä tavalla. Ja tämä luottamus ja kaikki muu, niin sehän loppujen lopuksi on niitä asioita, jotka ajaa myös sitä yksittäisen lapsen etua siellä, missä nyt sitten onkaan. Että se on ihan hyvä muistaa näistä itsenäisistä aloitteista. Kristiina. Huomaattelin kollegoille puheenvuoroja sanoa, että nämä nykyiset sanovat, että ne lähtee aloittamaan ja aikana lapset vaikeita ja aloittamaan vaikeita, niin lähtee sillä tavalla huomattavasti sitä, että tämän tekninen asia on perheessä ja lapset, jotka aloittavat niin on kaikki olleet tavallaan perheen lastensuojelun asiakkaana. Siellä on nousutta tilassa, heidän vanhemmilla on ollut vaikeuksia sen kasvattamisessa, monista eri syistä. Ja lapsilla on myös erilaisia kokemuksia taustassa, että yleensä kotiutuvat klassisiin perheeseen oireilevat niitä sitä entistä enemmän siinä perheessä. Eli se on niin kuin asia, johon kannattaa valmistautua ja sitä paljon keskustella neuvotteluinnasta, miten se valmistautua ja minkälaista se elämisen lapsen kanssa on. Ja se on kyllä keskeinen prosessi siinä neuvottelujen aikana ja on hyvä käydä läpi sen. Joo, ja tässä tietenkin tähän itsenäiseen adoptioon ja liittyy vähän sama kysymyksen asettelu sitten myös kuin sijaissynnytykseen. Että kun ne kanavat on niin monessa länsimaissa suljettu esimerkiksi sateenkaariperheille, mutta monesti myös muilta ryhmiltä, niin sitten realismia on, että perheet tekee sitä kuitenkin. Ja me järjestönä ollaan itse siinä asemassa, että meitä kysytään apua silloin, kun se tehdään joka tapauksessa. Ja meitä aina kiinnostaa se, että miten me voidaan antaa sellaisia neuvoja, jotka minimoisivat ne kaikkien osapuolten riskit. Tässä voisi varmaan ajatella myös sellaista, että jos todella on nimenomaan sateenkaariperheestä kysymys, joka tavallaan tietää, että tarjoajia on niin vähän, että ulkomainen adoptio on vaikeaa, niin joka tapauksessa varmaan voi käydä läpi adoptioneuvonnan Suomessa. Ja mä antaisin varmaan tämän tyyppisen neuvon, että osallistua adoptioneuvontaan ja katsoa, saako sieltä tavallaan hyväksyttävän päätöksen tai muuta. Ja varmaan voi saada jopa adoptiolautakunnan virallisuutta, jos hyväksy lupa vasta, kun on lapsitiedossa, ja onko se ylipäänsä lupa adoptoida, koska mä mietin, että sitten jos meidän viranomaista on päätynyt, että tämä on okei pariskunta, niin sitten jos ei niin kuin perinteinen meidän palvelun tarjoaja tarjoaa, niin se on ainakin vähän lieventävä asianhaara, että on käynyt meidän byrokratian läpi, vaikka sitten hakee oman palvelun tarjoajansa. Ainakin Kristiina näyttäisi kiinnostuneelta vastaamaan siellä. Jos sanon tästä adoptioneuvonnasta, että kun haluaa adoptoida lapsi, niin pitäisi saada neuvontaista, jossa on koko omasta kotikunasta tai lasten yhdestä adoptoimisesta neuvontaamaata. Ja ne kunnat ostavat sitten adoptioneuvonpalvelua ja ne kunnat ostavat heidän pitää tulla meidän asiakkaaksi. Ja todellakin niin voi tulla siis yksilöinen henkilö adoptioneuvontaan tai sitten pariskuntoon avioliiton poliittisissa sisällössä. Se on myös mahdollista myös sitten sateenkaariperheet, että se on pariskunnan, joka on avioliiton solminen
Ja siis todella kaikilla on oikeus tuloarvioon mukaan ja tuloarvioitukset siinä adoptiovanhemmuuteen. Että sitten sen neuvonapäätteeksi haetaan lupaa adoptiolautakunnalta siitä, että haluaa adoptoida lapsi sitten kansainvälisesti tai maasta. Ja kansainvälinen adoptio sitten menee sitten adoptiopalvelun antajan kautta kotimaista adoptiota on myös Suomessa ja sitä järjestetään sitten pelastetaan lasten ja mä ajattelen, että se on tietysti yksi asia, mikä saattaa olla sitten jatkossa mahdollinen, että eli kotimaisia adoptioita on noin 40-50 koko valtakunnasta, mutta pelastetaan lapset järjestää niitä valtakunnallisesti noin 30 vuodessa. Tällä hetkellä Suomen aloitteellista itse asiassa 10 niistä. Ja niissä sitten kun lähdetään sitä lasta sijoittamaan perheisiin, niin hän annetaan siis aloittelemaan myös lapsille vanhempaa. Ja siinä ensisijaisesti lähdetään heidän toivomuksia sitä, että minkälaisen perheeseen he haluaisivat, että tämä lapsi sitten päätyy. Ja sitten toinen, mitä adoptiolaisessa on tämän asian lisäksi se, että kahden vanhemman perheeseen Olit siellä Jonnalla. Mä katsoin sua. Eli Suomessa sanoit siitä, että jotenkin niin kuin isommat lapset ovat saaneet Ruotsissa. Ei, ne oli ennen kaikkea Yhdysvalloissa ja Britanniassa. Joo, se on ehkä erilainen kuin maissa oli. Nimittäin siis Suomessahan adoptiota ei vielä ottaa käyttää lastensuojelutyönä, jota me ollaan järjestelmäajettu aika voimallisesti viime vuosina, että semmoinen olisi suotavaa lisääntyä. Eli tällä hetkellä kotimaiset adoptiot on kaikki sellaisia, että nämä vanhemmat harkitsevat sitä, ehkä jo raskausaikana tai sitten sen lapsen syntymän jälkeen, jonka jälkeen heillä on 8 viikkoa harkinta-aika, minimiaika, ja se ratkaisu aikaisemmin voidaan tehdä, niin ne on hyvin pieniä tällä hetkellä kotimaisen adoptioiden lapset kaikki. Toivottavasti tulevaisuudessa adoptiot osaltaan Suomessa myös käyttävät siis oikein. Ja tarkoittaa siis käytännössä sitä, että perhehoidon sijoitus jossain vaiheessa saattaa muuttua adoptioon. Semmoista tapahtuu nytkin, mutta että semmoinen, että se niin kuin, siinä kohtaa, kun lapsi ollaan ottamassa huostaan ja harkitaan sitä, että minkälainen tämän lapsen kasvupaikka olisi, niin silloin voitaisiin osattaisiin keskustella vanhempien kanssa, että adoptio voi olla myös mahdollisuus. Eikä se, että silloin se kuitenkin sijoituslapsista kasvaa aika pitkään siellä sijaisperheessä ja sitten kasvaa eteenpäin koko ajan. Jani ja sitten toista. Joo, mä ajattelin ehkä vaan yleisesti vielä laajentaa tähän koko niin adoptiokysymykseen ehkä nyt sen kautta, että 2017 tulee voimaan uusi avioliittolaki, joka avaa uusia mahdollisuuksia. Jos tietysti kiinnostavaa kuulla tästä kansainvälisestä näkökulmasta, mitä vähän siinä avasitkin, ja on ehdottomasti tietenkin sitä mieltä, että nyt näitä kumppanuuksia, mitä Juhani esitteli, pitäisi edistää. Mä jotenkin itse ajattelen, että se on tärkeää pitää huolta, että se ei niin jää sellaiseksi puoleiksi kirjoitukseksi laissa. Et nyt kun on äänestetty, niin se on ikään kuin teknisesti mahdollista. Ja sanon näin päin, että mä häiritsin itseäni, kun silloin kun aiheesta keskusteltiin, niin välillä myös ne, jotka puolsivat avioliittolakia, niin argumentti oli se, että älkää hätääntyä, että ei enää homottuu niitä lapsia adoptoimaan, tai katsotaan, nyt Ruotsissakin adoptoitu vain yksi. Niin kyllähän se kertoo vielä aika paljon meidän suhtautumisesta asioihin. Että se portti ei ole vaan ikään kuin mitä nämä kumppanille kertoo, mutta kyllä meillä on vielä tehtävää myös siinä, että se laki muuttuu ikään kuin aidoksi elämäksi. Ja se rupeaa muuttamaan asenteita siitä, että minkälaisia perheitä meillä on. Ja tämän takia mä niin kuin tavallaan ajattelen, että on tämä KV-näkökulma, mutta ehkä näin niin kuin eduskunnan näkökulmasta, että mä toivon, että valtio ja hallitus ja niin kuin ne eduskunnassa, että mitä tämä nyt rupeaa tarkoittamaan käytännön arjen tasolla, miten me lähdetään ikään kuin, että se ei ole vaan, että hävittiin taistelua, ikään kuin sen näkökulmasta, joka on vastustanut, että hävittiin taistelua, mitä ne tuli tämmöinen laki.
vaan että minkälaisia aktiivisia, konkreettisia toimia me lähdetään tekemään, että tämä uusi laki voi myös käytännössä mahdollistaa niille ihmisille, joita se koskettaa. Ja mä itse ajattelen, että tämä ei ole mitenkään itsestäänselvää, että näin tulee tapahtumaan, vaan se vaatii päättäjien sitä tahtotilaa ja erilaisia toimijoita. Tämä ei ole ikään kuin syytös, nyt on tietenkin Ireneltä mielenkiintoista kuulla, mutta kysyn vaan, kun rupasin Kristerille jo puheenvuoron. Ehkä nämä liittyy vähän tuohon edellisen aiheeseen niin laajemmin. Mä jäin miettimään adoptiolupaa kysymystä, Kati esitti. Mä joitakin vuosia sitten selittelin sellaista mahdollisuutta, että jos käy Suomessa adoptioneuvonnan, saisi Suomessa adoptioluvan, sen jälkeen kääntyisi jonkun toisen EU-maan adoptiopalvelutarjoajan puolelle. Sellaisen, jolla olisi sitten mahdollisesti yhteyksiä sellaiseen maahan ja sellaisen järjestöön, joka luovuttaa lapsia mieltäjille. Minun mielestä tämän periaatteessa pitäisi olla EU-lainsäädännön mukaan mahdollista. Meillä on tämmöinen palveludirektiivi, jonka mukaan EU-maiden kansalaisilla on oikeus saada palveluita kaikista toisista EU-maista. Ja myös näillä julkisilla toimijoilla on velvollisuus antaa palveluja kaikille EU-maiden kansalaisille. Tämä on vähän tämmöinen juridisesti monimutkainen kuvio, mutta mä ehdotan, että me kuullaan kuitenkin ensin Irenen vastaus tuohon Janin kysymykseen ja sitten pidetään mielessä, että vaikka Jonnalle tai jollekulle muulle, että osaa tuohon Kristelin kysymykseen vastata. Onko tämä teoreettisesti mahdollista? Mä jotenkin itse ajattelen, että kun Suomessa on äänestetty tasa-arvoisen avioliittolain puolesta ja mahdollistettu adoptio Suomessa, niin me olemme äänestäneet siitä tässä meidän omassa yhteisössä ja tässä meidän omassa järjestelmässä. Mutta kansainvälisessä adoptiossa me tehdään koko ajan monissa muissakin tämmöisissä arvokysymyksissä kompromisseja kansainvälisessä adoptiossa, tarjotessamme yhteistyötä maille, joissa on sellaisia normistoja tai lainsäädännön sisältöjä, jotka eivät täysin vastaa meidän adoptioluvan saamisen ehtoja. Esimerkiksi me toimitaan yhteistyössä maiden kanssa, jotka saattaa edellyttää, että adoptiohakijat kuuluvat kristillisen seuraan. Ei ole minkäänlainen edellytys meille täällä Suomessa. Adoptioluvan voi saada täysin riippumatta tästä kysymyksestä. Mutta siinä kansainvälisessä yhteistyössä me olemme siinä tilanteessa, että voidaksemme ylipäätänsä tarjota yhteistyötämme, niin me joudutaan hyväksymään nämä yhteistyön reunaehdot. Ja adoptiolapsia luovuttavat maat ovat ne, jotka tekevät tätä koskevat päätökset. Ja minä olen semmoista, varmaan tällä äänestyksellä on muutettu maailmaa, mutta se muutostyö alkaa nyt täältä meidän omasta yhteiskunnasta. Mä itse haluaisin nähdä enemmän ehkä sen tapaista keskustelua, että painopiste siirtyisi kotimaan lapsiin. Täällä on varmasti teologisissa vanhemmissa sellaiset, että kasvaa tässä ympäristössä ja tämä ajatus siitä, että lapsi luovutettaisiin saman sukupuolta olevan perheeseen on heidän mahdollinen ja voidaan vaikuttaa sitä vaihtoehtoa. Mutta me ei voida välttämättä lähteä kansainvälisen adoptioyhteistyöhön edellyttää meidän omien normistojen hyväksymistä. Tämä on se haaste tässä. En tarkoita tällä sitä, että hiljaisesti hyväksymme kaiken, mutta kansainvälinen adoptioyhteistyö on kompromissi. Ja sitten toiseksi vielä haluan sitä korostaa, että kansainvälinen adoptio on lapsen kannalta se kaikkein viimesijaisin vaihtoehto. Vielä pohdinnassa siitä, missä me toimimme adoptioyhteistyössä, niin hirveän tärkeää, että se lähtee siitä lapsen tarpeesta käsin se koko kysymys, missä toimimme. Toimimme siellä, missä on lapsia, jotka tarvitsevat tätä viimesijaisena vaihtoehtona. Me emme ole etsimässä täällä oleville perheille sitä sopivaa maaperää,
ja huomasi siellä niin lapsen tilanteita, joissa kansainvälinen harjoittelu olisi heidän vaihtoehtonsa. Vaan se täytyy tulla vahvasti sieltä lapsen lähettävän maan tilanteesta ja he käyvät läpi ne lapsen muut vaihtoehdot ennen kuin päättävät kansainvälisen adoption vaihtoehtoon. En tiedä, miten te niin koette sen ajatuksen siitä, että meillä on aloitettava tämä työ meidän omasta maastamme. Ja se on niin se, mikä nyt on realistista. Sitten tässä kansainvälisessä adoptioyhteistyössä ne mahdollisuudet tulevat varmaan ajan kanssa, kun näissä maissa tapahtuu heidän omaa muutostaan. Siinä me olemme toki sitten herkkänä tässä kuulemassa ja tarjoamassa tätä yhteistyömahdollisuutta. Ja joissakin maissa on jo se tilanne, että kotimaisissa adoptioissa he mahdollistavat nämä adoptiot, mutta eivät vielä kansainvälisissä. Tätä Janille pieni ihan varmaan kommentti nimenomaan suoraan tähän. Joo, kiitos. Tämä oli tosi avaava puheenvuoro ja kiva kuulla näitä ajatuksia. Minulla jotenkin jäi ehkä niin mieleen toi, kun sanoitte, että te ette ole luomassa tavallaan maaperää niin isille tai perheille täällä, jotka haluavat lapsia, vaan teillä on se lapsi, ja ymmärrä sen hirveän hyvä lause. Ja jotenkin ehkä itse vaan jäin sitten miettimään, että voisiko siellä olla jonkun muun tahon intressi ikään kuin tehdä sitä niin sanottua muutostyötä. Tai vähintään mä voin päättää, että silloin se olisi sitä, että joka kerta kun mä olen jossakin maassa, että se on niin kuin ikään kuin Suomen agendalla tuoda esiin, että tämmöisillä arvoilla toimitaan tai tämmöisiä perheitä meillä on ja näitä kaikkia perheitä me halutaan niin lainsäädännön tukea, että ehkä se on sitten se, mistä se alkaa. Haluan ikään kuin tukea sitä, että ymmärrän myös ton lauseen sinällään, että se ei ole teidän tehtävä minkään perheen kohdalla ikään kuin etsiä uutta maaperän perheille, vaan etsiä niitä lapsia, jotka tarvitsevat. Onko se sitten joku, tämä on ehkä enemmän avoin kysymys, että onko se joku muu taho, jonka se työtymisi aloittaa ennen teille, ja sitten se ehkä kohtaan jossain vaiheessa, niin se voisi olla ihan mielekäs. Ja tämä kiinnostaa, tämä on jotenkin tosi tärkeä kiinnostaa, tämän kotimaan, kannattaa myöskin sitä keskustelua. Joo. Ja se tarvitsee tietysti sitä samaa tukea, että meillä on tekninen laki, mutta sitten mikä on vielä ikään kuin yhteiskunnan arvointipiiri ja ajatusmaailma ja näkemysperheestä, niin siinä on sitä tärkeää. Vaikka tosi hienoa, että se laki saadaan sitten tehtävässä. Niin, meillä on yleisesti kysymys vaan, että liittyykö tämä tähän vai joo, kyllä. Annetaan sitten vielä ennen kuin Jonna saa vastata tähän Kristenin kysymykseen. Kommenttina tähän ja kysymyksenä ehkä siitä, että kun tämä kotimaan puoli nyt tässä tuli esiin, niin mun tiedossa on, että Ruotsissa yksi tapaus on, jossa niin kuin, miespari on saanut adoptiolapsen nimenomaan sen kautta, että äiti oli kuullut, että homomiehet ei saa adoptiolapsia ja halusi nimenomaan, että hänen lapsensa adoptoidaan homoparille, koska hän halusi niin kuin, lapselle hyvät vanhemmat ja tiesi, että homoparit, jotka haluaa adoptiota, niin he niin kuin, on nähneet niin paljon vaivaa ja käynyt sellaisen ison prosessin läpi päästäkseen tähän tilanteeseen, että he todennäköisesti on aivan loistavat adoptiovanhemmat hänen lapsilleen. Ja tämä on semmoinen ehkä, mikä sitten pitää niin kotimaan adoptioiden osalta myös uskaltaa nostaa esiin ja julkiseen keskusteluun. Mä en sano, että se on adoptiopalveluantajien tehtävä millään lailla, mutta meidän muiden, jotka tätä keskustelua julkisesti käydään. Enemmän kommenttikotisyyksiä. Nyt voisin antaa Jonnalle puheenvuoron. Mä sanon tässä vielä lisää. Uudestaan, kun sanoin äsken, että yksi keskeinen asia, mitä kunnioitetaan siinä, että me sijoitetaan nyt kotimainen adoptiolapsi perheeseen, että yhdellä biologisen alueella, minkälaisen perheeseen hän haluaa, että se lapsi joo. Joo, niin tähän EU-palveludirektiiviin ja EU-tapaiseen liikkuvuuteen. Ja ne on yksinkertaisesti sellaisia asioita, että nyt ei adoptioon voi soveltaa, kun puhutaan lapsesta. Me ollaan, meidän tämänhetkinen lainsäädäntö ei sellaista mahdollistaisi, koska meillä on niin tiukasti ja hallitusopimuksen mukaisesti tämä rakentuu tämä kansainvälinen adoptio toiminta nimenomaan suomalaisten ja ulkomailla olevien palvelunantajien yhteistyöjärjestelmän varaan. Eli se ei nykylainsäädännön mukaan ole mahdollista, että saisi saada neuvonnan ja luvan, koska se
kansainvälisiä adoptioita ja tapahtuu sen palvelunantajan kautta ja palveluita ja tekee yhteistyötä ulkomaisen palvelunantajan kanssa. Myöskin se, että me ollaan Haagin sopimuksen tarkoittama vastaanottava valtio. Eli sen lapsen täytyy tulla siihen valtioon niihin olosuhteisiin, mitä on arvioitu silloin, kun se lupa on myönnetty sille perheelle. Se lapsi tulee tänne, me ollaan vastaanottava valtio, me ollaan vastuussa siitä, että se lapsi voi tulla tänne asiakkaan pysyvästi ja näin. Eli mä en näe sitä, että mä en pysty yhdistämään ollenkaan näitä vapaita liikkuvuutta ja palveludirektiiviä millään tavalla tähän adoptiotoimintaan, mutta mielestäni sitä ei edes siinä lainvalmistelussa edes pohdittu, että on niin kuin kaksi tärkeää asiaa. Joo, se oli mielenkiintoinen ja aika teoreettinen kysymys. Ehkä ei siihen paneuduta nyt sen enempää. Itse haluaisin nostaa tässä, oliko siellä kysymystä? Ei muuten vaan siinä liikahdit, niin heti oli jo haukkana katsomassa puheenvuoroa pyydetään. Semmoinen asia, mikä haluaisin itse vielä tässä nostaa esille, on tämä kotimaiseen adoptioon liittyvä kysymys, ja niin kuin Kristiina sanoi, että siinä saattaa olla mahdollista, että joskus samaa sukupuolta olevaan perheeseenkin tehdään sijoitus. Nyt tekisi mieli vielä sitten mainita tästä sijaisvanhemmuuteen liittyvästä puolesta, että tosiaan niin kuin Suomessa on lain mukaan ihan täysin mahdollista, että mies tai naispari toimii sijaisvanhempina tai perhehoitajina, mutta se on toistaiseksi vielä hirveän harvinaista. Siihen ei ole lainsäädännöllisiä esteitä, mutta se on toistaiseksi vielä hirveän harvinaista. Ja esimerkiksi verrattuna nyt taas sitten Britanniaan, josta juuri sain ihan uutta tietoa, että siellä perhehoitajista 12% on sateenkaariperheitä. Ja Suomessa se luku täytyy olla jotain niin kuin promilleja. Niin kuin siellä on tapahtunut jotain, mitä meillä ei vielä ole tapahtunut. Mutta haluan tässä myös mainita, että meillähän on esimerkiksi yhteistyössä Pelastetaan lasten kanssa ja muiden järjestöjen kanssa suunnitteilla tämmöinen hanke, jossa just yritetään paneutua tähän perhehoitoon ja sateenkaariperheisiin perhehoidon resurssina. Ja tarkoitus pyrkiä tunnistamaan niitä esteitä ja kynnyksiä, mitkä sillä polulla on, että miksi Suomessa toistaiseksi vielä niin harvat sateenkaariperheet toimii perhehoitoon. Tässä meillä oli esimerkkinä yksi niistä harvoista tapauksista. Mä mietin, että minkä verran siinä sitten, mielestäni säkin mainitsit itse, että ikään kuin yhteisön sisällään ei kauheasti keskustele näistä aiheista ymmärsin, että se ehkä siksi ikään kuin oman polun alussa vaikka tuntuu etäisemään ylipäätään vanhemmuudesta. Että mikä määrä sitten siinä on niin kuin sitä. Mä ehkä itsekin ajattelen, että ainakin homoyhteisöstä ylipäätään vanhemmuudesta keskustellaan hyvin vähän, saatika sitten ikään kuin konkreettisesti erilaisista vanhemmuuden muodoista tai vaihtoehdoista. Nykyään silläkin, että siinä on jotain sellaista kulttuurista, että myöskin sitten ei oikein hakeuduta sen aiheen äärelle, mistä tämä sitten... Kyllä, ja tämä oli yksi niistä kynnyksistä juuri, mitä me on tunnistettu siinä hanketta suunnitelmassa, että niin kuin, miten me saadaan myös niin kuin sateenkaari-ihmiset tietoisemmaksi tästä vaihtoehdosta, koska siis perhehoidosta vaihtoehtona ei ole yleisesti ihmisillä hirveän tarkkaa käsitystä, että mitä se edes pitää sisällä. Sehän on meillä myös jännää tässä kotimaisessa adoptiossa, että kun periaatteessa adoptiosta puhutaan nimenomaan lapsen edun mukaisesti, niin kuin on tästä puhuttu, niin lastensuojelutoimenpiteet ja sijoitukset ja muut, niin meillähän on täysin mahdotonta niin saada lasta adoptoitua vastoin vanhempien tahtoa, vaikka on usein täysin ilmiselvää, että tämä vanhempi tai nämä vanhemmat eivät todennäköisesti mitenkään kykene luomaan hyvää kasvuympäristöä. Ja mä luulen, että tämä on asia, joka lainsäädännössä pitäisi miettiä, että olisiko tämä tavallaan huostaanotto, voisiko se joskus sisältää siis ihan suoraan adoption saamisen ja antamisen, koska sitä kautta tietysti lapsia voisi olla myös enemmän. Tiedän itse aikanaan mietin myös tätä
kasvatti vanhemmuusasiaa, mutta oli vähän risästä elämää ja ajattelin, että ajatus juuri siitä, että jonakin päivänä meillä on 5 vuotta lapsia, että jonakin päivänä yhtäkkiä sen biologinen vanhempi keksii, että mä otankin sen itselleni ja sitten pitää sitä vuodet ja sitten se ei taas onnistu. Niin se haaste nimenomaan sijoituslapsen vanhempana on äärimmäisen paljon vielä vaikeampi kuin adoptiolapsen vanhempana, ja mä en siihen koskaan sitten uskaltanut itse ryhtyä, kun olen siis yksinhakija omien lapsieni kanssa virallisesti. Niin tämä on asia, joka voisi parantaa kyllä niin perheiden, adoptioperheiden ja sijaisperheiden asemaa, nimenomaan lastenkin asemaa. Joo, nyt on yleisössä käsi pystyssä, annetaan sille puheenvuoro. Minulla on oikeastaan 2 kysymystä. Toinen on Amerikan meillä ei ole koulutettu ylipäätään sijaisvanhemmuudesta. On kiinnostunut tietää ihan mitä siihen vaaditaan sijaisvanhemmuuteen, varsinkin jos puhutaan sijaisvanhemmuudesta. Niin vaaditaanko niille ammatillisuutta, minkä verran vaaditaan molemmille vahvoiselta ja niin edespäin. Sitten toinen puoli tästä lastensuojelusta tällä hetkellä, niin on puhuttu paljon sitä, että adoptio on lastensuojelun muokana. Niin tavallaan on kiinnostunut tietää lainneuvontaa se, että jos adoptio käytössä lastensuojelun muotona, niin miten sitten, jos vanhempi lähtisi taistamaan siinä lapsen taitoista, että suurin osa on huostaanotoista alkuikin lastensuojelua, niin sitten siinä vaiheessa, jos lapsi joutuu adoption kautta, niin sehän saattaa olla, että vanhempi lähtee taistamaan luonnollisen puolen kautta. Niin onko siinä kohtaa mahdollista, vai onko se vaan siitä, että se lapsi on tietokohtaisesti vanhempi? Onkohan Kristiinalla tähän kysymykseen? Joo, siis tästä sijoituksen aloittamista haastan biologisesti vanhempien tahtoon. Meillä on koko adoptiojärjestelmä perustuu näiden biologisten vanhempien suostumukseen. Ja silloin kun uutta adoptiota valmisteltiin, niin meidän tietoon tuli suurin puoli siis näiden vanhempien puolelta, joiden lapset on otettu vuostaan että he ei menetä niitä, että ei ole mitään pakkoadoptio tyyppistä instituutiota meidän lainsäädäntöön. Mitä me tietenkin puhutaan, mutta se, mitä siellä lainsäädännössä nyt on avoin adoptio ja mikä on uusi ilmiö kansainvälisesti, mutta myös Suomessa. Eli tämmöinen mahdollisuus adoptoida siten, että biologinen vanhempi pitää sitten tähän lapseen yhteyttä joskus sen jälkeen. Ja tähän sun kysymykseen siitä, että voidaan kiistää sitten myöhemmin adoptiosuhteita. Niin adoptio on lopullinen päätös, että siihen ei käsittääkseni voi lähteä sitten siitä ei tavallaan voi lähteä peräytymään enää sen peräämisen. Mielestäni se on hyvin tärkeää, että se on niin, koska sillä nimenomaan luodaan se vanhemmuussuhde, että lapsella on ne vanhemmat, jotka ovat työpäätössä. Nämä on suuria kysymyksiä, että on tarkoituksenmukaista, että pystytään lähteä kauheasti kiistelemään siinä vaiheessa, kun se adoptio on vanhemmat. Ja Kristiina vastasi varmaan siihen ekaan kysymykseen. Varmaan kyllä jatkan tästä vielä sillä lailla, että siis monissa Euroopan maissa on lainsäädäntö, jossa sanotaan, että lapset vanhemmat tietyn määräajan puitteissa järjestötilanne tasolla, että lapsi voi palautua sinne, niin sitten lapsi menee. Ja se on sellaista, se ei ole todellakin laki lähtee siitä, että pitää olla vanhempien suostumus siihen adoptioon. Ja sitten taas meidän lastensuojelulaki lähtee perheen yhdistämisen ajatuksesta. Ja se varmaan nyt se ristiriita lähtee kahden lainsäädännön välillä. Ensin se on lähtenyt niin adoptioon, tämä ajatus siitä, että lapselle päästäisiin pysyvä perhe, mutta mahdollisesti pitää yhteyttä esimerkiksi ryhmäperheensä, eli lastensuojelussa
että sitä ei osata ottaa siellä sellaisiksi käytännöksi, koska tietysti lastensuojelutyöntekijät monissa valitettavasti tullaan tietysti sanotaan, että pitää arvioida tiettyjen määräaikojen välillä se, että hoitavaksi palautua takaisin sinne perheeseen. Ja sitten taas adoptiot koetaan hirveän vieraaksi, niin sen ympärillä on jotenkin sellaisia kunnallisia juttuja, ja se koetaan hirveän suljetuksi. Ja tämä avoin adoptio, joka tähän uuteen lakiin nyt saatiin, niin meidän ajateltiin sillä tavalla, että tämä mahdollistaisi nyt sen lastensuojelussa adoption käyttämiseen. Mutta se käytännössä näyttää olevan hirveän pitkä tie, niin kuin se lähtee sillä tavalla elämään, tämä ajatus. Ja sitten sanon sen, että meidän järjestössä on tehty kotimaisia adoptioita, siis 90 vuotta, avoimia adoptioita, 20 vuotta, ja ne on suunnittu sopimuksia perustuksia. Mutta tämä laki mahdollisti sen, että me viedään käräjäoikeuteen. Ja siellä vahvistetaan se, että useilla lapsi, sen on lapsen oikeus tavata se vanhempansa, kuinka ongelmansa ja milloin tapahtuu ja näin. Mutta nyt sen lain jälkeenkään, niin ei ole tehty kauhean montaa sellaista käräjäoikeuden menevää adoptiosopimusta sen takia, että ihmiset ei halua. Mutta ne haluaa sitä avoimuutta, että avoin adoptio, meillä on 50 sykkeä vielä ihminen adoptiosta on avoimena. Mutta on suunnitlusopimuksen perusteella, niin ei ole käräjäoikeudessa vahvistettu. Sitten siis jättäneiden valmennuksesta, niin kaikki, jotka haluavat siis jättäneeksi, niin laki sanoo, että pitää käyttää prosessin omainen valmennus. Ja meidän järjestössä niin ajatellaan niin, että järjestelmä on hyvin vaativa vanhemmuutta, että sieltä on kaksi vanhempaa. Me ei olla otettu yhtä vanhempaa sieltä vanhempautumiseen sen takia, koska niiden lasten oireille on hyvin vaikeaa, että on parikymmentä kaksi vanhempaa. Ja meillä käydään raipaallisuus meidän järjestössä, ja se on yleisesti käytetty muistiorganisaatioissa raipaallisuus. Ja sitten sen jälkeen, niin jokaisessa organisaatiossa, jossa kuntakaupunki itse sitten sijoittaa lapset, jotka ovat tuostaneet tai ostaisivat palveluita ja käytännössä. Että kysyneet, että sitä tällä. Se otetaan ja kysymys oli, että oliko se, mitkä ne edellytykset? Edellytykset, joo, ei ole sellaisia edellytyksiä avioliittoa kuin adoptiolaissa esimerkiksi. Kuinka pitkä, vapaa, parisuhde, eikä myöskään tämä ammatillinen tausta. Ei ole ammatillinen. Hyvä. Niin mä siirrän meitä vähän keskustelussa eteenpäin ja päästään Janiin lähtemään muihin. Mutta mä siirrän meidän keskustelua nyt eteenpäin ja ehkä tämä seuraava meidän teema on sitten vähän laajemmin lainsäädäntöön liittyvä, kun teemana on useamman vanhemman perheet tai nämä apilat, mistä me puhutaan apilaperheenä, jossa lapsella on useampia tosiasiallisia vanhempia ja siihen liittyvät lainsäädännön kysymykset. Ja näissä perhetilanteissa, apilaperhetilanteissa tietenkin yksi asia on yhteinen kaikille muille etävanhempana toimiville, mitkä ovat etävanhempien mahdollisuudet, miten esimerkiksi missä lapsi voi olla kirjoilla, kuinka monta osoitetta lapsella voi olla, näitä yleisiä kysymyksiä, mistä nyt paljon puhutaan. Mutta sitten yksi tärkeä kysymys on se, että pitäisikö tulevaisuudessa voida olla lapsella tietyissä tilanteissa useampia juridisia vanhempia kuin pelkästään kaksi. Tällä hetkellä, jos katsoo kansainvälistä kehitystä, niin muutamissa Yhdysvaltojen ja Kanadan osavaltioissa on nimenomaan apilaperheessä vahvistettu lapselle 3 juridista vanhempaa. Nämä on tapahtunut näissä maissa oikeuden päätöksillä. Ja Hollanti tällä hetkellä selvittää, olisiko siellä mahdollista jossain tilanteessa. Mutta muuten tämä on kansainvälisesti uusi kysymys. Tällä hetkellä sitten Suomessa ehkä ajankohtainen kysymys on tapaamisoikeudet. Tämänhetkisen lain mukaan lapsella on oikeus tavata ainoastaan juridista vanhempaansa.
missään muussa elämäntilanteessa tuomioistuin ei pysty ottamaan huomioon mitään muita olosuhteita kuin sen, mikä on ketkä ovat lapsen juridiset vanhemmat. Ja tämä on yksi kysymys, joka jossain maissa toimii toisella tavalla, ja Suomessa tällä hetkellä ajankohtainen sen takia, että Suomessa tällä vaalikaudella ollaan uudistamassa lakia lapsen huollosta ja tapaamisesta. Tämä on apilaperheiden näkökulmasta olennainen kysymys sen takia, että apilaperheestä lapsen näkökulmasta olisi tärkeää, että hänellä olisi oikeus tavata kaikkia tosiasiallisia vanhempia. Ja sitten apilaperheiden tilanteisiin liittyy tietenkin monia kysymyksiä esimerkiksi perhevapaista, jotka tällä hetkellä ei ihan eikä läheskään tunnista sateenkaariperheiden monia elämäntilanteita. Ja esimerkiksi tällä hetkellä mies, joka hoitaa pientä lasta ilman, että äiti osallistuu hoitoon, ei ole oikeutettu minkäänlaisiin perhevapaisiin. Eli ei ole oikeutettu vanhempainpäivärahaan eikä isyyspäivärahaan, koska niiden edellytyksenä on se, että isä on asunut lapsen äidin kanssa, tai on joskus asunut lapsen äidin kanssa. Mutta tämän tyyppisiä juridisia haasteita liittyy tähän kolmen vanhemman perheiden tilanteeseen. Mutta siinä nimenomaisesti ei olisi edes antanut se, että me ollaan kanssa yritetty yhteen. Siksi, että me ollaan samassa asetteessa, että me kylläkin rekisteröidyssä suhteessa ja muuta, johon se myös käytännössä oli poliisilta saada tai päivänä. Ja silloin me luettiin Kelan oppaista ja ne antoi silloin vielä ymmärtää internetsivuilla, että tämä olisi mahdollista saada myös isolle pääluokassa, mutta sitten no, selventäneet, että no ei oikeastaan ihmisiä vaan nostaa ajatella, että ne vaan sanottiin siitä, että sukupuolesta riippumatta, mutta eihän tämä nostaa mahdollista sitten todennäköisesti kantansa myös internetsivuilla, nyt on valitusprosessi ollut käynnissä ja tässä on Kiitos tämän kokeilutarinan jakamisesta ja tähän haluan sanoa, että viime vuonna STM:ssä toimi tämmöinen työryhmä, joka pohti näitä monimuotoisten perheiden perhevapaita. Ja se työryhmä ehdotti nimenomaan tähän ongelmaan korjausta, mutta se on nyt siellä STM:n ja ministerin vallassa, että tullaanko sitä käsittelyä jatkamaan. Oma perheeni aikoinaan olisi vastaavassa tilanteessa. Silloin Kela ei vielä ollut ehtinyt tulkita niitä pykäliä, ja minä sain sen vanhempainvapaan, vaikka laki oli silloin sama, mutta silloin mulle myönnettiin se, mutta siitä on 18, se lähes 18 vuotta. Siellä oli toinen yleisöpuheenvuoro. Joo, miten nämä tuet on nyt isä, äiti, isä, ja tuo vanhemmuutta laitteet ja ottaa kaiken muun käytännössä. Nyt molemmat lapset on tahtuvia ihminen tarpeeseen. Ja toinen on se, että nyt vain täytyy olla, että ne kaikki voi olla tosi hitaasti ja nyt vain täytyy olla rakentaa vapaasti. Niitä näkyy voimintaa. Sitten tulee uusia tilanteita, niin vaikka korjattu yhtään. Joo, tuohon voitte vastata kohta, kun myös mä ehdin esittää oman kysymyksen, mutta joku kommentti, no se lipsahti mun mielestä. Mutta tähän asiaan kuitenkin liittyen mä olin itse halunnut myös kysyä ehkä nyt ennen kaikkea Lauralta, mutta muiltakin kommentteja siihen, miten tämä
tapaamisoikeuksien laajentaminen tai sitten useamman juridisen vanhemman mahdollisuus, niin näyttäytyy lainsäätäjän näkökulmasta. Ne on tietenkin tiedän monimutkaisia kysymyksiä ja niiden säätäminen ei olisi mitenkään yksinkertaista. No voisin niin lyhyesti tähän isyys-äitiyskysymykseen todeta, että tiettyjä lääketieteellisiäkin asioita siihen liittyy. Meillä on kuitenkin synnytyksestä toipuminen saattaa jonkun aikaa kestää, että ehkä se kuukauden äitiyslupa pitäisi suoda synnyttäjällä riippumatta, että hoitaako hän lasta. Samoinhan meillä toki äitiysloma alkaa kuukautta ennen laskettua aikaa, että ei biologia nyt täysin voi tässä unohtaa, mutta tässä ihan kuukauden synnytyksen jälkeen toki tasa-arvo voisi toimia täydellisesti. Ja ainakaan lääkärietiikan kannalta ei ole mitään ongelmaa siitä, että lapsella on useampi vanhempi kuin 2. Joo, mä olisin ensin vaikka kysymys sieltä muutosta koskevasti näitä etuuksia ja muita, mutta että miksi puhutaan lainsäädännössä isästä ja edistämisen vanhemmista, niin se varmaan johtuu siitä, että lainsäädäntö perustuu tiettyihin ehkä asenteisiin, jotka kyllä saattaa olla muutoksessa. Lainsäädäntökin on poliittisten päätösten seurausta, ja silloin se sisältää sellaisia ajatuksia, mitä sitten on ollut aikakaudella. Totta kai näin sitten pikkuhiljaa luultavasti vuosien saatossa niin saadaan kuuluttua, ja jos poliittista tahtoa on, niin sitä järjestelmää hoitaa sellaisesti, että se vastaa enemmän sitä, mitä tässä yhteiskunnassa tällä hetkellä on. Kysymykseen siitä, että se lakeja rakenneta silleen, että ne korjautuisi itsestään, niin sitä kysytään oikein monesti, ellei jopa päivittäin. Että jos joku osaa rakentaa sellaisen lainsäädännön, joka on itsensä korjaava, niin kiitos, mä sitten vastaan tosi mielellään. Mutta siis, koska politiikka on yksi osa lainsäädäntöä, niin se myöskin, siis nämä erilaiset prosessit kestää, ja siis lainvalmistelu kestää. No jossain hankkeessa se kestää vähän aikaa, joissain hankkeessa se kestää kauan aikaa, sitten riippuu siitä, että minkä kokoisia hankkeita ne on, minkälaisia yhdessä sitten alkaa. Mutta mielellään itse korjautuvia lakeja lisää. Sitten mitä tulee näihin esimerkiksi useamman julkisen vanhemman tilanteisiin, niin tämä ajatus on sanottu niin uusi. Ja meillä oikeastaan koko tämä huolto- ja tapaamisoikeussysteemi lähtee siitä, että on kaksi julkista vanhempaa. Siinä tietysti, jos on useampi kuin 2 vanhempaa, niin siinä on tietysti se riski, että se tulee enemmän ristiriitatilanteita tai jotain, koska on enemmän ihmisiä, jotka voi olla ristiriitoja luoda. Mutta tämäkin on ehkä semmoinen lähinnä poliittinen kysymys, mistä varmasti pitää keskustella. Siinä mielessä meillä on kantaa suuntaan tai toiseen tähän asiaan. Sitten kun tulee näihin muiden kuin juridisten vanhempien tapaamisoikeuteen, niin meillä on nyt käynnissä lapsen oikeuden yhdistys, joka on siinä vaiheessa, että meille hankitaan tietoa siitä, mitä olemassa olevia ongelmia on voinut olla tässä yhdessä lainsäädännössä ja yritetään sitten siitä vetää johtopäätöksiä jossain vaiheessa sen suhteen, että pitäisi näillä ongelmilla jotain tehdä. Ja nämä juridiset vanhemmat ja heidän tapaamisoikeutensa on yksi niistä kysymyksistä, jotka tulee tässä tämän arvioinnin yhteydessä arvioiduksi. Tässä voi olla kysymys esimerkiksi vanhemmista tai muista lapselle läheisistä, että hän ei ole pelkästään samaa sukupuolta koskevia ikään kuin haaste. Tässä on eri näkökulmia, mutta näitä pohditaan tässä valmistelun yhteydessä ja mielellään otetaan kokemuksia vastaan.
on itse asiassa lapsen haltuun oikeuslainsäädännön uudistamisesta tulossa tämmöinen kysely meidän nettisivuille jossain vaiheessa keväällä. Ja siihen itse toivotaan vastauksia näistä asioista. On kokemusta tai näkemyksiä muuten. Seuraavaksi, kun meillä on vielä vartin verran aikaa, ja jotta saadaan lunastettua kaikki lupaukset, mitä olemme etukäteen ohjelmassa mainostaneet, niin nyt alustaisin kuitenkin vielä pienen, mutta väkisinkin tehokkaan keskustelun sijaissynnytysteemasta, joka sinänsä varmasti olisi yksi koko päivän seminaarin teema, ja niin on ollutkin. Mutta voisin sitä ihan lyhyesti sanoa, totesin jo sen, että meillä ei ole tiedossa, että suomalaiset miesparit olisi varsinaisissa sijaissynnytysjärjestelyissä, varsinkaan ulkomailla ja kaupallisissa järjestelyissä ollut mukana. Mutta yhtä aikaa meillä on tieto, että se on Euroopassa monissa muissa maissa aika yleistä, että miesparit käy sijaissynnytysjärjestelyissä nimenomaan Yhdysvalloissa, mutta myös jossakin muissa valtioissa. Ja Suomessahan se tilanne tällä hetkellä on se, että laki kieltää kahdella tavalla sijaissynnytyksen. Se kieltää lääkäriä antamasta hedelmöityshoitoa, jos on syytä epäillä, että lapsi annetaan adoptoitavaksi, eli kyse olisi sijaissynnytyksestä. Ja toinen tapa, millä Suomen lainsäädäntö estää sijaissynnytyksen tällä hetkellä, on se, että tuomioistuin ei saa vahvistaa adoptiota, jos on maksettu korvausta. Mutta kuitenkin tämä jättää täysin mahdolliseksi niin kuin itse järjestetyt sijaissynnytysjärjestelyt, kunhan sitä rahallista korvausta kantajalle ei makseta. Esimerkiksi käytännössä on mahdollista, että käydään hedelmöityshoidossa vaikka Tallinnassa tai jossain muualla ulkomailla ja saadaan sillä tavalla se raskaus aluksi. Ja Suomessa sen jälkeen, kun lapsi on syntynyt, niin äiti luovuttaa lapsen adoptioon perheen sisäisessä adoptiossa. Että tämmöiset epäviralliset järjestelyt tietenkin Suomessakin on täysin mahdollisia. Epävirallisiin sijaissynnytyksiin taas sitten liittyy tietenkin monenlaisia mahdollisuuksia, niin haasteita, että niissä ei osapuolet saa ammatillista tukea, ei saa valmennusta. Ja esimerkiksi sijaissynnytys on ainakin yhdysvaltalaisten ja kanadalaisten suositusten mukaan on suositeltavaa, että ei käytetä kantajan munasoluja, vaan käytetään lahjoitettuja munasoluja. Ja jos epävirallisissa järjestelyissä kotiinseminaatiossa tähän järjestelyyn Suomessa mennään, niin se tietenkään ei ole mahdollista käyttää luovutettuja munasoluja. Mutta tämä on se Suomen tilanne tällä hetkellä, juridinen tilanne, ja myös se tulevaisuuden näkymä, että mahdollisesti suomalaiset miesparit tulevaisuudessa enemmän näissä järjestelyissä on mukana joko ulkomailla tai epävirallisissa, mutta myös se tietämys, että tällä hetkellä se on Suomessa hyvin harvinaista. Ja itse ainakin haluaisin kysyä tässä niin kuin nyt sekä Tapilta, että onko Lääkäriliitolla ollut sijaissynnytyskysymyksiin jonkinlaisia kannanottoja, ja sitten Lauralta, että mikä on Suomessa tällä hetkellä se lainsäädännön tilanne ja mitä siinä on tapahtunut. Lääkäriliiton tai lääkärinetiikan työryhmässä kirjassa, joka julkaistiin, niin perustoteamuksena on, että koska se on laitonta, niin ei tällä hetkellä Suomessa, niin sitä ei voida varsinaisesti tukea tai kannustaa, mutta että kyllä sekä keskustelun lopputulos, että se mitä siellä rivien välissä on, niin todetaan, että niitä ei ole periaatteellista, absoluuttista niin negatiivista kantaa suinkaan Lääkäriliitolla tai lääkäriliitolla. Mutta että tiedostamme hyvin siihen mahdollisesti liittyvät ongelmat, jotka liittyy juuri niin taloudellisiin hyväksikäyttöihin ja tiettyihin. Se on hyvin vaikea kysymys, että eikä pidä lastia, millä tapahtuu, jos haluaisi, niin se pitää jättää. On kaikki hyvin tunnettuja, mutta ei meillä ole niin absoluuttista kantaa siihen, että se pitäisi olla maailman tappiin asti kielletty, mutta
edellyttää hyvin tarkkaa niin harkintaa, hyvin tarkkaa regulaatiota, että miten se tapahtuu ja todellisuudessa. Kun lainsäädäntö tietää, niin siinä kävin se, että sen tarkemmin on järjestelty, mutta uskon, että jos siitä tulee joku asianmukainen lainsäädäntö ja tietysti sääntely, niin ei se ole lääkkeiden mitenkään ottaa niin työllistä mitenkään mahdollinen. No, sijaissynnytys on taas ehkä yksi tämmöisistä todella herkistä ja todella poliittisista myös aiheista, että meillähän ei ole tällä hetkellä mitään valmistelua tästä aiheesta. Oikeusministeriössä me pyydettiin 2011, 5 vuotta sitten, Eteneltä, eli valtakunnalliselta sosiaali- ja terveydenhuollon eettisen neuvotteluryhmältä lausuntoa, jossa pyydettiin heitä ottamaan kantaa, että pitäisi sijaissynnytykset sallia Suomessa. Tämä Etene totesi siinä lausunnossa, että joissain yksittäisissä tapauksissa lapsettomuuden hoitamista sijaissynnytyksenä ei voi olla eettisesti hyväksyttävää, mutta että tässä on ihmisiä ja oikeudellisia kysymyksiä, että niitä on tosiaan vielä jatkoselvitystä. Muutama vuosi sitten oikeusministeriössä valmisteltiin tästä asiasta arviomuistio, joka sitten lähetettiin aika laajalle lausuntokierrokselle. Ja sen lausuntopalautteen perusteella katsottiin, että tämä kysymys on niin monitahoinen, että sitä on vielä syytä perusteellisesti pohtia. Silloin oikeusministeri Anna-Maja Henriksson oli sitä mieltä, että tästä ei lähdetä tekemään jatkoselvityksiä. Tämä on syytä pohtia, mutta ei kuitenkaan pohtia. Niin. Mutta tyypillinen poliittinen päätös. Niin, no, se on politiikka, mutta ehkä täytyy sanoa, että on sen verran vaikea kysymys ja myös kansainvälisesti todella vaikea kysymys, että siinä on aika laaja-alaisia vaikutuksia sillä, mitä me täällä tehdään myös kansainvälisesti ajatellaan. Siinähän on just kysymys siitä, että pitäisikö se sallia, pitäisikö kieltää, pitäisikö sallia rajoitetusti, ja jos sallitaan rajoitetusti, niin missä tapauksessa sallitaan rajoitetusti, ja mitä ulkomailla tehdään, millä tavalla siellä sallitaan ja kielletään, miten ulkomaiset päätökset tunnustetaan. Siis siinä on paljon kaikenlaisia näkökulmia, joita on ikään kuin aika haastavaa saada koottua yhteen. Mutta tosiaan silloin 2013 päätettiin, että tästä ei lähdetä aloittamaan valmistelua, ja nykyinen ministeri ei toistaiseksi ole kantaa tähän valmisteluun ollenkaan. Tämä on nyt tällä hetkellä se tilanne. Mutta täytyy sanoa, että tämä on myös kansainvälisesti hyvin imurantti kysymys. Ja esimerkiksi tässä samaisessa Haagin konferenssissa, jossa me asioita paljon pyöritellään, niin siellä on yksi asiantuntijaryhmä, joka pohtii näitä sijaissynnytyksiin liittyviä kysymyksiä muun muassa. Kyllä, ja nähdäkseni se on myös ehdottomasti sen tyyppinen kysymys, että se täytyy kansainvälisesti nimenomaan säädellä. Niin, siis kyllä. Siis tämä on niin monitahoinen, että se melkein vaatii sellaisen kansainvälisen lähestymistavan. Mutta kuitenkin siis Suomen olisi mahdollista toimia myös tässä hetkessä, koska siis Euroopassa kuitenkin on useita maista, joissa ei-kaupallinen sijaissynnytys on mahdollista tällä hetkellä ja on lainsäädäntöä olemassa, joka säätelee sijaissynnytystä. Mutta Euroopassa taas sitten ei ole missään maassa kaupalliset järjestelyt mahdollisia, jotka on mahdollisia sitten esimerkiksi Kanadassa ja Yhdysvalloissa ja sitten tietenkin monissa maailman maissa. Ja Ruotsissa muistaakseni just viimeistä
työryhmän mietintö, jossa hallituksessa ehdotetaan, että sopimuksia ei saavuttaisi. Nämä on vaikeita asioita. Meillä on muutama minuutti aikaa ja siellä oli Kristerillä vielä käsi pystyssä ja nyt se on toinen vielä. Ja vielä viimeiset hetket yleisöllekin. Yrittää tätä laajentaa vähän kaikille vastaajille. Lueskelen näitä arviomuistioita ja lausuntoja siitä ja pohdittiin ei-kaupallisen sijaisen osalta, että mitkä olisivat ne mahdolliset perusteet, jos tällaista lakia tehtäisiin. Ja monet sitten esittivät, että sitten on vain lääketieteelliset perusteet, portuttomuus eri syistä. Ainoastaan Kätilöliitto nosti esiin miesparin oikeudet. Yllättänyt tavalla aina saa, ei pitäisi olla yllättänyt. Tämä on vähän outo näkemys, että luovuttaa tasa-arvosta tässä yhteydessä. Ja sitten minusta on joutua, että siellä jotkut täyskielon jatkaminen on helpoin vaihtoehto. Tässä ehkä riitettiin ministeriöltä, mutta onko niin, että me rakennnetaan lainsäädäntöä sillä, että mikä on helpointa? Teettäisikö tämä hirveästi työtä lainsäätäjälle, teettäisikö toimijoille työtä, koska on ehdotettu, että se lupajärjestelmä mahdollisessa laissa voisi olla samantyyppinen kuin adoptiomenettelyssä. Olisiko nyt pelastaa lapsipäiville mahdollisesti laajentaa niin tähän sijaissynnytyksen luvittamiseen, eli näiden vanhempien arviointiin omaa työtä. Kiitos Krister. Mä kiirehdin, koska haluan antaa yleisölle ensisijaisesti puheenvuoron ja sitten ehditte vielä pikaiset kommentit sanoa, ketkä haluaa. Niin, mä ajattelin, että on hyvä ajattelua, että ollaan tosiaan juurikin vuosi sitten syntyy lapsi yhdellä minuutilla. Ja nyt puoli vanha tänään. Ja että me ollaan nyt käyty läpi tämmöinen nykylainsäädännön hallinnon työjärjestelyyn. Se oli 5-luvulla ja oppimisryhmällä oppilaanoikeudessa ja tällä täytyy kokeillaan ihan niiden valmennus koulutuksen sitten. Ja toki meillä on tällaisia sellaisena, mikä on nykylainsäädännön yhteydessä mahdollistanut ja enää mitään ongelmaa. Lapsi saa nähdä myös mua vaikka nykyään muiden vanhempansa, mutta ylipäätään, että toinen saadettiin niin, että mä luotan kokonaan ja selvitystä muutosta ja ihan eduskunnassa vaiheessa selvitystä. Siellä on ihan sosiaalisesti lapsen kunnioitus, mutta hän kyllä on ihan selvillä. Ja ikään kuin mukaisesti erilaisesti. Ja meillä on sitten vaan juridisesti ei siitä sitova aiesopimus siitä, että ilman sellainen oikeastaan ja että miten päätetään hoidosta ja tietysti jossakin vaiheessa on juridisesti sitova, mutta se ei tällä mahdollista. Mutta me sitten älyttömän hyvin neuvolassa alusta asti. Ja synnytyssairaalassa ensin oli sellainen reaktio, että ei saa laitonta, ja sitten me sanottiin, että no ei, kun näissä rahaa ja ei yleisyyshäytyä, että on vähän luvat laitosta ja sitten pitäisi ottaa lastensuojelun konsultaatio, että saako lapsi mennä suoraan lisääntyä synnytyssairaalassa, että onko se nyt ok, että lisää on vanhempi. Mutta kaikki muu kaikki nämä vanhempainvapaa-systeemit, että he jostain sisäänkkäisään jollain tavalla oikein vanhempi, että se ei saa mitään rahoja, että mä oon sen saanut. Mä en ollut työttömyystukea, koska mä olisin ollut oikeutettu vanhempainvapaaa, vaikka mä en ole lapsen huoltaja, en asu lapsen kanssa ja sanoin, että vähän yhdistä. Mutta kaikki muu meillä oli ihan asia. Ihanaa, että edes jonkinlaiseksi sitä, että myötäisi mahdollisesti ottaisiin ainakin sellaiset ystävyyteen ja luottamukseen ja yhteyden semmoiseen keskinäiseen luottamukseen liittyvän järjestelmään. Kiitos tämän jakamisesta. Mä annan Lauralle vielä, kun meillä on puoli minuuttia aikaa, niin Lauralle oli esitetty suora kysymys. Äkkiä vaan vastaan
Tosiaan meillä on aika lippulaiva esimerkkinä kysymysten monitahoisemmista. Meillä on tuo äitiyslaki, joka nyt on kansalaisaloitteen statuksella. Ja sehän oli laki, joka valmisteltiin meillä ministeriössä, ja siellä muun muassa oli säännökset siitä, että millä edellytyksillä näitä ulkomaisia äitiyspäätöksiä voidaan tunnustaa. Kyllä se periaatteessa näiden säännösten laatiminen sinänsä on mahdollista, mutta sitten tarvitaan vielä tahtoa läpimieliseksi, että se voi olla kyseessä. Jos Kristiina lupaa 20 sekuntia, niin saa puheenjohtaja. Sillä tavalla sanon, että mahdollisuus päästä lapsiin tähän työhön vuonna 2000, ja silloin tehtiin. Se oli vielä silloin mahdollista. Mutta nyt haluan ottaa sen lapsen niin sitten, että näistä keskusteluista on kokonaan se lapsi ja sitten mitä merkitystä sellaisia valmiita lapselle. Ja teillä on ihan tarina siinä, mutta ei ole kaikki ollut. Siihen liittyy paljon. Ja me ei siihen mennä, mutta joo, itse voisin vielä tähän lopuksi vetää yhteen vähän sillä tavalla, vetää yhteen sanomalla niin kuin oman arvioni tästä niin kuin lähitulevaisuuden kehityksestä nyt sateenkaarimiesten perheellistymismahdollisuuksien suhteen. Niin tulevaisuudessakin uskon, että apilaperheellisyys tulee olemaan edelleen kaikista yksinkertaisin, helpoin ja halvin ja yleisin tapa sateenkaarimiehille Suomessa perheellistä tai lapsiperheellistä. Ja näen myös, että sijaisvanhemmuudesta tulee paljon nykyistä useammalle perheelle, sateenkaarimiehen perheelle se tapa toimia lapsen elämässä vanhempana tai kasvattajana. Ja sen lisäksi uskon, että adoptio- ja sijaissynnytykset kehittyy hiljalleen, mutta ne ei tule koskaan olemaan mun nähdäkseni ison joukon tapa perheellistyä sateenkaarimiesten joukossa, mutta toivon mukaan tulevaisuudessa ne on jonkun verran useammalle perheelle myös nekin tavat mahdollisia. Mutta niin kiitän yleisöä, kiitän panelisteja, kiitän miestyöryhmää ja ennen kaikkea Kristeriä tämän tapahtuman järjestelyistä. Ja toivottavasti saitte jotain ajatuksia mieleenne. Nähdään taas jossain muissa yhteyksissä ja muistakaa miestyöryhmä, jos kiinnostaa aktivismia, meidän miesten tapahtumat, jotka löytyy meidän nettisivuilta, jos kiinnostaa osallistua tapahtumaan. Kiitos.